Tuleva anoppi kutsui vanhempani 5 000 000 € luksushuvilaan näyttääkseen paikkansa nälkäkurille, jotka olivat päättäneet kiivetä mudasta ylös silovaltaväkiin. Isäni purskahti nauruun, sanoi ettei huvila ollut enää vuokralla ja käski heidän häipyä. 3 vuotta kestäneen suhteemme ajan uskoin sokeasti löytäneeni ihannemiehen. Pekka oli komea, menestyvä, työskenteli vientiyrityksen johtajana, ajoi Mercedes-Benzillä ja asui monimiljonäärihuvilassa. Hän sanoi aina rakastavansa minua vaatimattomuuteni ja hyvyyteni vuoksi. Niin kävi aina siihen päivään asti, kun perheemme tapasivat virallisesti puhuakseen häistä samassa ylellisessä huvilassa, josta hän oli niin ylpeä. Hänen äitinsä heitti pöydälle luonnoksen avioehtosopimuksesta ja nöyryytti vanhempiani halveksivasti, kutsuen heitä nälkäkuriksi, jotka halusivat käyttää minua perheensä omaisuuden saamiseen. En ollut aavistanut, että paitansa kuluttanut mies, joka joi teetä rauhallisesti aivan hänen edessään, isäni, oli todellinen omistaja tuosta 5 000 000 € huvilasta, ja että Pekkarin perhe oli vain pari säälittävää vuokralaista teeskennellen jotain, mitä he eivät olleet. Heidän julmuutensa tuona päivänä repi heidän omilla käsillään itsensä ylläpitämän, valheellisen kiillotetun naamion ja sytytti kipinän, joka poltti heidän oman tulevaisuutensa tuhkaksi. Oli lämmin, aurinkoinen päivä Helsingissä. Matkailuluokan taksi, jossa perheemme 3 jäsentä matkustivat, ajoi hitaasti sisään ylellisen kiinteistön oleskelualueelle. Tien varrella levittäytyivät täydellisesti leikatut pensasaidat, eurooppalaistyyliset suihkulähteet ja rivit virheettömiä valkoisia kartanoja. Valtavat valurautaportit huusivat kaikille heidän ultrarikkaan asemansa. Äitini, istuen takapenkillä, silitteli hermostuneesti vaatimattoman ja hieman haalistuneen mekkonsa laskoksia. Hänen silmissään luki ilmeinen ahdistus. Isäni sen sijaan pysyi täysin järkkymättömänä. Hänellä oli tummat housut ja vanha, raidallinen lyhytihainen paita, jota hän oli käyttänyt noin 4 vuotta. Jaloissaan hänellä oli ajan kuluttamat nahkakengät. Katsellessaan tätä vaatimatonta ja täysin huomaamatonta miestä, kukaan ei olisi uskonut, että hän oli maan suurimman kiinteistökonsernin, kaikkien Suomen parhaiden maiden omistajan, hallituksen puheenjohtaja. Synnyin, kun he olivat jo yli 40-vuotiaita. He olivat selviytyneet armottoman liike-elämän kaikista ylä- ja alamäistä. Lapsuudesta asti he opettivat minulle, että raha on vain julkisivu, ja mitä kirkkaampi kääre, sitä nopeammin sisus mätänee. Siksi kaikki yliopistovuoteni ja myöhemmin, kun aloitin työt, elin tavallisen toimistotyöntekijän varjossa 4 000 € palkalla. Matkustin metrolla ja vuokrasin pienen asunnon Koivukylästä. Salasin alkuperäni, koska halusin löytää miehen, joka rakastaisi minua sellaisena kuin olin, eikä minua tukevan valtavan omaisuuden vuoksi. Ja ajattelin Pekan olevan juuri sellainen henkilö. Auto pysähtyi kadun suurimman kulmakartanon eteen. Valtavat takorautaportit, kultaisilla yksityiskohdilla koristeltuna, olivat kiinni. Sivuilla kukki kirkkaan värisiä pensaita. Pekka odotti meitä jo sisäänkäynnillä. Hänellä oli päällään mittatilaustakki, hiukset taaksepäin geelattuna ja ranteessaan kiilsi kallis sveitsiläinen kello. Hänen virheetön ulkonäkönsä oli saanut minut sekaisin noina 3 vuotena, mutta tänään, nähdessään vanhempieni nousevan halvasta taksista, Pekka jähmettyi sekunniksi ja hymy katosi hänen kasvoiltaan. Huomattuaan isäni kantavan vaatimattoman hedelmäkorin ja yksinkertaisesti käärityn käsin tehdyn teesipakan Lapin tuntureilta, hän ei voinut peittää ohimenevää inhon ilmettä. Se kesti vain murto-osan sekunnista, mutta ehdin huomata sen. Voi, olettekin jo saapuneet. Matka on varmaan väsyttänyt teitä, Pekka sanoi. Katariina, miksi et kertonut minulle? Olisin lähettänyt kuljettajani. Taksin ottaminen on niin epämukavaa. Isäni hymyili ystävällisesti ja taputti Pekkaa olalle. Se oli yksinkertainen hymy isältä, joka tuli tapaamaan tulevia sukulaisiaan. Ei se haittaa, poikani. Taksilla on mukavampi. Emme halunneet häiritä sinua tärkeistä asioistasi. Olen tuonut hieman kotoa tuomisia. Olen itse kerännyt ja kuivannut tämän teen. Äitisi kokeilkoon sitä. Niin, totta kai. Kiitos paljon. Tulkaa sisään.
Äitini odottaa meitä jo olohuoneessa, Pekka vastasi ottaen korin pakotetun kohteliaasti. Hän vilkaisi isäni kuluneisiin vaatteisiin ja sitten äitiini. Hän kääntyi ja johdatti meitä niin nopeasti ja hermostuneesti, että näytti pelkäävänsä naapureiden näkevän hänen päästävän köyhät talonsa. Yhtäkkiä sydämeni jätti lyönnin väliin. Paha aavistus lävisti mieleni. 3 vuoden suhteen aikana Pekka oli jatkuvasti tullut pieneen asuntooni ja syönyt valmistamiani ruokia. Hän toisti aina, ettei status ollut tärkeä, että tärkeintä oli rakkaus. Tänään oli ensimmäinen kerta, kun hän toi vanhempani kotiinsa, ja ensimmäistä kertaa tunsin selvää luokkasyrjintää mieheltä, jota ajattelin kutsua aviomiehekseni. Kuljimme marmoroidun pihan poikki, valtavista mahonkiovista ja astuimme olohuoneeseen. Huone oli valtava. Korkeasta katosta roikkui häikäisevä kristallikruunu. Siellä oli sarja eksklusiivisia vasikanahkasohvia ja käsin kudottu persialainen matto lattialla. Hyllyillä oli esillä kalliita posliinimaljakoita ja keräilivi-inejä. Keski-ilmastoinnin kylmä ilma hyväili ihoa, tuoden mukanaan kalliiden suetsukkeiden tunkkaisen hajun. Vanhempani kävelivät hiljaa, näyttämättä pienintäkään yllätystä tai uteliaisuutta. Heille kaikki tämä oli täysin normaalia sisustusta. Mutta materialismista pakkomielteisten ihmisten silmissä vanhempieni hiljaisuus ja pidättyvyys näyttivät todennäköisesti säälittävältä ujoudelta köyhiltä, jotka astuivat ensimmäistä kertaa palatsiin. Seisomme keskellä olohuonetta noin 3 minuuttia, mutta kumpaakaan vanhemmista isäntiä ei näkynyt. Pekka, nolostuneena, tarjosi vanhemmilleni istuimia pitkälle sohvalle. Hän käski palvelijan tuoda vettä ja pyysi anteeksi, sanoen menevänsä ylös hakemaan äitinsä. Tukehtuva hiljaisuus täytti huoneen. Istuin kädet tiukasti ristissä, tuntien sydämeni raapivan kylmää vastaavaa epäkunnioitusta. Isäni näytti huomaavan tyttärensä ahdistuksen, taputti minua hellästi kädellä ja hymyili rohkaisevasti. 5 minuuttia myöhemmin portaissa kaikuivat korkokenkien kopinat. Pekkan äiti, Liisa, vihdoin suostui ilmestymään. Hän oli suunnilleen samanikäinen kuin äitini, mutta hänellä oli yllään uusimman malliston silkkimekko. Kaulassa hänellä oli peukalon kokoinen helmikaulakoru ja sormessaan kiilsi 10 karaatin timanttisormus. Hän laskeutui portaita kiirehtimättä, leuka pystyssä, tarkastellen perhettämme ylhäältä alas kuningattaren katseella, joka tarkisti kerjäläisiä. Ei hymynhäivääkään, ei ripaustakaan tulevien sukulaisten sydämellisyyttä. Liisa käveli vanhempieni ohitse nyökkäämättäkään, suuntasi suoraan keskimmäiseen nahkatuoliin, istuutui hitaasti siihen ja risti jalkansa. Hyvää iltapäivää. Matka on ollut pitkä. Olette varmaan väsyneitä. Talomme on tilava ja palvelijat ovat kiireisiä siivoamassa, joten otamme teidät vastaan ilman asianmukaisia kunnianosoituksia. Toivottavasti ymmärrätte. Hänen sanansa kuulostivat näennäisesti kohteliailta, mutta hänen äänensä oli laahaava ja leikkaava, täynnä sarkasmia ja ylemmyyttä. Isäni pysyi rauhallisena, nyökkäsi vastaukseksi ja sanoi kaiken olevan hyvin, että he olivat saapuneet nopeasti. Sitten hän lisäsi, että tämä oli ensimmäinen kerta, kun he vierailivat, ja että hän oli iloinen poikien puolesta nähdessään niin upean talon. Upea, Liisa purskahti nauruun, joka oli täynnä pilkkaa. Hän silitti silkkimekkonsa laskoksia ja vilkaisi pöydän reunalla olevaa hedelmäkoria ja yksinkertaiseen käärepaperiin pakattua teetä. Saadaksenne samanlaisen talon kuin meillä, teidän täytyisi tehdä töitä koko elämän. Vaikka näkisitte nälkää kuolemaanne asti, siitä ei riittäisi edes tämän olohuoneen nurkkaukseen asti. Poikani Pekka on johtaja. Hän on tottunut ylellisyyteen pienestä pitäen. Kaikki tässä talossa on eliitin tuontitavaraa. Jopa kädessänne oleva kuppi on aitoa Arabian hienoposliinia. Jo pelkästään astiasto maksaa tuhansia euroja. Joten tuo maalaismainen tee, jonka olette tuoneet, epäilen tuskin sen kelpaavan. Ottakaa se takaisin ja juokaa itse. Ilma olohuoneessa jäätyi heti. Äitini kasvot kalpenivat ja kuppi vapisi hieman hänen kädessään. Sen teen isäni oli itse kerännyt, valiten parhaat tuoreet lehdet ja kuivaten niitä koko kuukauden erityisellä huolella. Se oli hänen vilpittömin lahjansa tähän tapaamiseen.
Ja nyt tämä nainen kohteli sitä kuin toisen luokan roskatavaraa. Veri kiehui suonissani. Halusin hypätä ylös puolustamaan vanhempiani, mutta isäni pani nopeasti käden olkapäälleni ja pakotti minut istumaan. Hänen kasvoillaan leikitteli syvä ja tutkimaton hymy. Maalaismainen tee ei ehkä maksa paljon, mutta siinä on sielu, isäni sanoi Liisalle. Jos te ette ole tottuneet tähän, se ei haittaa. Olemme täällä tänään lastemme vuoksi. Pekka ja Katariina ovat olleet yhdessä 3 vuotta. Heidän tunteensa ovat kestäneet ajan koetuksen, siksi perheemme haluaa puhua teille häistä. Kuullessaan puhuttavan häistä, Liisa nojasi kyynärpäänsä käsinojaan ja tuki leukansa timanttisormussormellaan. Hän porasi minuun terävän, veitsenkaltaisen katseen, täynnä ilkeää pilkkaa. Pekka sen sijaan istui käpertyneenä viereisessä nojatuolissa, uppoutuneena matkapuhelimeensa, osoittamatta pienintäkään aikeita puuttua asiaan tai puolustaa morsiamensa perhettä. Hänen pelkurimainen hiljaisuutensa sillä hetkellä oli kuin näkymätön isku, joka särki 3-vuotisen uskoni häneen. Herra Lehtinen, olette aikuinen mies, Liisa aloitti. Puhun suoraan, jotta ymmärrämme toisiamme. Perheemme kuuluu vanhaan aristokratiaan. Meillä on kansainvälistä liiketoimintaa. Poikani perässä on laumoittain malli ja miljonäärien tyttäriä. Suhteenne Katariinan kanssa pidin aluksi ohimenevänä nuoruuden päähänpistona. Kukapa olisi tiennyt, että hän päättää mennä naimisiin. Olen rehellinen teille, nähdessäni perheenne, teidän ulkonäköänne, pelkään, ettemme ole samalla tasolla. Jos meistä tulee sukulaisia, ihmiset nauravat minulle, että olen tekemisissä maalaistolojen kanssa. Jokainen Liisan huulilta tullut sana iskeytyi ylpeyteemme kuin myrkytetty neula, maalaistolot. Hän oli rohjennut kutsua vanhempiani sillä nimellä ensitapaamisessa. Nostin ylpeästi pääni ja katsoin suoraan tuon ylimielisen naisen silmiin. Liisa, rakastan Pekkaa sen henkilön vuoksi, joka hän on, en hänen asemansa tai tämän talon vuoksi. Rakkautta ei mitata rahassa, eikä ihmisen arvo riipu vaatteista, joita hän kantaa, tai kupista, josta hän juo. Vanhempani ovat rehellisiä työntekijöitä, jotka ovat kasvattaneet minut arvokkaasti. Pyydän, ettette loukkaa perhettäni. Katariina, miten uskallat puhua äidilleni noin? Pekka nosti yhtäkkiä päänsä ja huusi minulle. Hän rypisti kulmiaan ja hänen kasvonsa vääristyivät ärsytyksestä. Se, että äitini ylipäänsä suostui tapaamaan vanhempiasi tänään, on jo valtava myönnytys. Et ole vain kiittämätön, vaan myös uskallat opettaa häntä. Pyydä heti anteeksi äidiltäni. Käännyin jyrkästi Pekan puoleen, mieheen, jolle olin suunnitellut omistavani koko elämäni. Hänen silmissään ei ollut enää sitä lämpöä ja hellyyttä, jolla hän katsoi minua, kun hoidin häntä sairaana. Ei ollut jälkeäkään siitä suloisuudesta, kun hän vannoi suojelevansa minua kaikilta myrskyiltä. Nyt hän oli vain ylimielinen despooti, äidin poika, valmis tallomaan rakastamansa naisen ja hänen perheensä arvon, vain pitääkseen yllä rikkaan illusorista asemaa. Syvä ja jäätävä pettymys valtasi rintani. Se, mitä tunsin nyt, ei ollut enää vain vihaa, vaan kasvavaa vastenmielisyyttä. Miksi minun pitäisi pyytää anteeksi vanhempieni kunnian puolustamisesta, vastasin. Pekka, sanoit, ettei sinua haittaisi. Olisinpa rikas tai köyhä, että tarvitsit vain minua, ja nyt istut täällä kuunnellen, kuinka äitisi nöyryyttää perhettäni ja kutsut sitä myönnytykseksi. Riittää jo. Tämä maalaistolo ei ole edes ylittänyt talomme kynnystä, ja jo nyt hän kunnioittaa tulevaa anoppiaan, huudahti Liisa. Pekka, avaa silmäsi ja katso tätä minun miniääni. Minkälaisen tapakasvattaja sinä haluat tuoda taloon? Liisa löi kovaa lasipöytään, saaden kalliit kupit helisemään säälittävästi. Hän nousi yhtäkkiä, käveli huoneen nurkassa olevaan huonekalun luo, otti sieltä paksun asiakirjakansion ja heitti sen suoraan lasipöydälle perheeni eteen. Paperien kova ääni tuhosi viimeisetkin pidäkkeet, jotka huoneessa olivat. Jos perheenne on niin epätoivoisesti tarttumassa talomme, jos hän haluaa saavuttaa korkean yhteiskunnallisen aseman miniänä muuttaakseen säälittäviä elämiänsä, sanon sen heti. Emme harrasta hyväntekeväisyyttä. Jos Katariina haluaa tulla tähän taloon, hänen on allekirjoitettava tämä avioehtosopimus.
Lukekaa se huolellisesti, en toista sitä. Laskin katseeni kansioon. Avioehtosopimus, otsikon paksut kirjaimet hyppäsivät silmiini. Isäni ojensi hitaasti kätensä, otti kansion ja käänsi sivua täysin rauhallisesti. Ilma olohuoneessa muuttui raskaaksi. Suitsukkeiden haju oli nyt sietämättömän ällöttävä. Ymmärsin, että todellinen taistelu, se ehdoton nöyryytys, jonka tämä nainen oli huolellisesti valmistellut perheeni nurkkaan ahdistamiseksi, oli vasta alkanut. Hän luuli, että raha voisi murskata köyhien selkärangan, mutta hän ei tiennyt, että kansio, jonka hän oli heittänyt, oli kuolemantuomio hänen oman perheensä tyhjille illuusioille. Myrsky oli puhkeamassa. Olohuoneessa tuli niin hiljaista, että kuulin selvästi nurkassa olevan ebenpuisen lattiavanhan kellon rytmikkään tikityksen. Isäni piti asiakirjoja kädessään, kääntäen sivua toisensa jälkeen. Hänen käytöksessään ei ollut pisaraakaan pelkoa tai alistumista, jota köyhä osoittaa rikkaiden murentaessa häntä rahalla. Päinvastoin hänen karkeat sormensa liuuivat painetulla tekstillä uskomattoman hitaasti, samalla kun hänen huulillaan leikitteli kevyt ja käsittämätön omahyväinen hymy. Äitini istui hänen vieressään, kalpeana häpeästä, mutta pysyi täysin hiljaa luottaen täysin mieheensä. Katsoin Pekkaa miestä, jolle olin antanut nuoruuteni, hoivani ja rakkauteni. Hän vältti katsettani juoden vettä lasista välinpitämättömästi, ikään kuin nöyryytys, jota hänen äitinsä sylki perheeni päälle, olisi ollut mitä luonnollisin ilmiö heidän yhteiskunnassaan. Noin 3 minuuttia kului. Isäni sulki kansion ja laski sen varovasti lasipöydälle. Hän selvitti kurkkuaan. Hänen äänensä oli syvä, täynnä piilevää voimaa, joka pakotti ottamaan hänet vakavasti. Hän katsoi suoraan Liisaa ja sanoi hitaasti, että sopimus oli laadittu erittäin yksityiskohtaisesti ja tiukasti. Varmasti hän ja perheen lakimiehet olivat käyttäneet paljon aikaa sen valmisteluun, mutta hän lisäsi, että jotkut kohdat eivät olleet hänelle täysin selviä. Ojensin käteni ja otin asiakirjat isäni kädestä. Heti kun katseeni pyyhkäisi ensimmäisten lausekkeiden yli, hyytävä kylmyys kulki selkärankaani pitkin selästä niskaan asti. Se ei ollut avioehto, joka suojaisi avioliittoa edeltävää omaisuutta, kuten sivistyneet perheet yleensä tekevät. Se oli sopimus henkilön myymisestä orjaksi, asiakirja, joka arvosti ihmiselämää niin julmasti ja häpeämättömästi, ettei se mahtunut ymmärrykseen. Siinä oli mustaa valkoisella. Ensinnäkin, avioliiton solmimisen jälkeen minulla ei ole oikeutta puuttua Pekkarin perheen liiketoimintaan, omistaa tai vaatia mitään osaa heidän omaisuudestaan, mukaan lukien avioliiton aikana hankittu omaisuus. Toiseksi, minun on pakko jättää nykyinen työni, tulla kokoaikaiseksi kotiäidiksi, palvella aviomieheni perhettä, enkä saa palkata palvelusväkeä osoittaakseni uskollisuuteni ja alistumiseni. Kolmanneksi, jos en synnytä miespuolista perillistä 3 vuoden kuluessa, Pekarinin perheellä on oikeus yksipuoliseen avioeroon, ja minä lähden tyhjin käsin ilman oikeutta vaatia elatusapua tai korvauksia. Kädet, joilla pidin paperia, alkoivat vapista, ei pelosta, vaan kurkkuuni nousevasta raivosta. 3 vuotta nuoruudestani. 3 vuotta ruoan valmistusta ja sen toimittamista toimistolle, kun hän valitti väsymyksestä. 3 vuotta siedin tämän hemmotellun lapsen oikkuja saadakseni tänään sopimuksen, joka teki minusta ilmaisen luksuspalvelijan, hautomon tämän tyhjän ja valheellisen aristokratian jatkuvuudelle. No niin, olette lukeneet sen. Mitä mieltä olette? Liisa sanoi. Varoitin teitä. Nämä ovat aatelisperheiden säännöt. Rikasten taloon tullessaan on tiedettävä paikkansa ja osattava uhrata. Älkää unelko, että menette naimisiin magnaatin kanssa ja istutte kädet ristissä hallinnoimassa tämän perheen taloutta. Poikani Pekka hankkii rahat. Hän tarvitsee vaimon, joka tuntee paikkansa, joka on ehdottoman alistuvainen eikä mikään tyyris, joka puuttuu asioihin ja taistelee vallasta. Kirjoittaakaa se nimi. Ja valitsemme hyvän päivän. Lähetän teille 1500 € teidän säälittävään sosiaaliseen Koivukylä-asuntoonne muuttokorvaukseksi, ja tuon teidät tänne, ja sekin on liian suuri kunnia teidän maalaisten perheellenne. Liisan sanat leikkasivat kuin veitsi.
Ne uhkuivat ylimielisyyttä ihmisestä, joka on vakuuttunut siitä, että raha antaa hänelle oikeuden kohdella muita roskana. Hän luuli, että 1500 eurolla hän voisi ostaa ihmisen kokonaan, ostaa koko perheen ylpeyden. Puristin sopimusta niin kovaa, että valkoiset sivut rypistyivät käsissäni. Käännyin Pekan puoleen pakottaen hänet katsomaan minua silmiin. Minussa ei ollut jäljellä ainuttakaan rakastuneen naisen hellyyttä, vain tuhansien vuosien jäätikön kylmyys. Pekka, sinäkin tiesit tästä sopimuksesta, eikö niin? Oletko samaa mieltä näistä käsittämättömistä ehdoista, jotka talloivat ylpeyteni ja tekevät minusta palvelijan omassa avioliitossani? Näin sinä osoitat sen rakkauden, jonka olet vannonut minulle 3 vuoden ajan. Katariina, älä tee kärpäsestä härkästä. Sinun on ymmärrettävä minua. Perheelläni on suuria yrityksiä, monimutkaisia omaisuuksia. Avioehto on normaali käytäntö yläluokassa. Äitini vain huolehtii perheestään. Ja mitä pahaa siinä on, että jättää työnsä ja hoitaa kotia? Minä voin elättää sinua täysin. Palkkasi ovat 4 penniä, sen verran maksaa yksi illalliseni. Miksi vaivautuisit? Allekirjoita se. Se on vain muodollisuus. Tärkeintä on, että rakastan sinua. Se riittää. Älä hermostuta äitiäni. Siitä ei tule mitään hyvää. Hänen tyyneys ja häpeämättömät tekosyyt tulivat ylleni kuin ämpärillinen jääkylmää vettä. 4 penniä, vain muodollisuus. Kävi ilmi, että hänen silmissään kaikki ponnisteluni, itsenäisyyteni ja ylpeyteni olivat vain arvotonta roskaa. Hän piiloutui pelkurimaisesti äitinsä selän taakse, käyttäen valheellisen rakkauden naamiota manipuloidakseen minua ja pakottaakseen minut kumartamaan ja nielemään nöyryytyksen. Despootti, turhamainen ja säälittävä pelkuri. Purskahdin katkerasti nauruun oman sokeuteni vuoksi kaikkina näinä vuosina. Heitin sopimuksen voimalla pöydälle. Paperin iskun ääni kaikui läpi huoneen. Pekka, käy ilmi, että rakkaus, josta puhuit, on hyvin halpaa. Teidän eliittinne hinnoittelee kaiken, jopa omantunnon ja ihmisarvon. Mutta anteeksi, sinä ja äitisi olette erehtyneet osoitteesta. Olen ehkä köyhä, mutta ansaitsen leipäni itse. Minun ei tarvitse ryömiä polvillani eikä nuolla kenenkään kantoja elääkseni tässä teidän valheellisessa kultaisessa häkissä. Pitäkää tämä ällöttävä sopimus ja etsikää muita onnenonkijoita. En aio allekirjoittaa mitään. Kakara, uskallatko puhua noin röyhkeästi omassa talossani? Liisa nousi ylös. Hänen rintansa nousi ja laski kiukusta painavasti. Hänen kalismeikkinsä ei enää peittänyt niitä vääristyneitä ja pahuutta täynnä olevia kasvonpiirteitä, jotka oli kosketettu syvimpään. Hän nosti timanttisormuksella koristellun sormen ja osoitti sitä suoraan kasvoilleni. Hänen läpitunkeva ja kirkas äänensä kaikui valtavassa kartanossa. Hulluus jonkun, jonka tukahdettu ylimielisyys oli räjähtämässä, oli viimeinen pisara, tehden selväksi, ettei ollut paluuta. Ylellinen olohuone muuttui hetkessä tukehtivaksi areenaksi. Ilma tiivistyi vihamielisyydestä. Kun kieltäydyin jyrkästi allekirjoittamasta tuota orjuussopimusta, Liisan valheellinen ylpeys särkyi täysin. Hän oli tottunut murskaamaan heikkoja rahallaan. Hän oli tottunut imarteluun ja alistumiseen. Ja nyt hän sai kovan torjunnan tytöltä, jota hän piti maalaistolona omassa palatsissaan. Hänen haavoittunut egonsa leimahti tuleen kuin bensiiniin heitetty liekki. En odottanut, että näin säälittävät nälkäkurjet uskaltaisivat vaatia oikeuksia täällä. Kuka luulet olevasi, kakara? Luuletko, että hyvillä kasvoilla voit noitua poikani ja tulla tämän talon kuningattareksi? Älkää unelko. Kuule tarkkaan. Perheellämme on miljoonia. Yhteyksiä korkeisiin piireihin. Haistan rahaa kilometrin päästä. Entä perheesi? Kato vanhempiesi surkeaa ulkonäköä. Kulunut paita, haalistuneet housut, jopa hedelmät olette ostaneet torilta. Pelkästään se, että seisot olohuoneessani, on jo tahrinut mattoni. Likaiset loukkaukset pursuivat silkkimekkoon pukeutuneen naisen suusta. Unohdettuaan hyvät tavat ja aikuisen ihmisen aseman, hän käytti alhaisimpia sanoja talloessaan vanhempiani. Äitini istui punaisin silmin ja ohuet kädensä puristivat tiukasti mekonsa reunaa.
Hän itki pelosta nähdessään, kuinka julmasti tytärtäni nöyryytettiin, kun isäni pysyi istumassa liikkumattomana kuin murtumaton kivi. Hänen syvä katseensa tarkkaili hiljaa tuon teeskentelevän nousukkaan naurettavaa näytöstä, joka luuli olevansa aristokraatti. Isäni rauhallisuus raivostutti Liisaa entisestään. Hän otti tuon hiljaisuuden pelkuruudesta, köyhien mykkyydestä, jotka eivät uskalla vastustella rikkaita. Äiti, rauhoitu. Pekka nousi kiireesti, silitellen äitinsä selkää, ja sitten hän kääntyi jyrkästi ja porasi minuun kiihkeän katseen, kun eläin, jonka häntään on poljettu. Näetkö, mihin olet johtanut äitini? Vanhempasi eivät ole opettaneet sinua käyttäytymään vieraillessasi vanhempiesi luona. Jos olette köyhiä, teidän on oltava vaatimattomia, teidän on väistyttävä. Luuletko, että säälittävä ylpeytesi antaa sinulle syötävää? Jos sinulla on yhtään järkeä, polvistu, pyydä äidiltäni anteeksi ja allekirjoita paperi. Ehkä sitten hän armahtaa sinua ja antaa sinun ylittää tämän kynnyksen. Kuullessani tämän mieheltä, jota kutsuin rakkaudekseni, tunsin karvaan maun kurkussani. Inhon aalto nosti minua oksettamaan, säälittävä ylpeys. Köyhien on väistyttävä. Kävi ilmi, että pohjimmiltaan hän oli aina halveksinut perhettäni. Hän lähestyi minua esittäen yksinkertaista ja rakastunutta poikaa, mutta se oli vain leikkiä. Hän etsi alistuvaa ja tottelevaista hölmöä, joka palvelisi häntä ja toimisi suojamuurina hänen pelkurimaiselle despotismilleen. Hengitin syvään tukahduttaen sieluani polttavat vihan liekit ja lausuin kylmästi: Pekka, kukaan ei ole opettanut minua polvistumaan huonosti käyttäytyvien ja häikäilemättömien edessä. Äitisi kantaa merkkituotteita ja timantteja, mutta hänen sisimpänsä on rikkinäisempi ja likaisempi kuin isäni vanha paita. Olemme köyhiä rahoista, mutta emme kunniasta, ja teidän perheellänne on rahaa, mutta käyttäydytte kuin tietämättömät. Häät on peruttu. Uskallatko kutsua minua roskaväeksi? Liisan huuto repi ilmaa. Raivon ja loukatun ylpeyden puuskassa hän menetti lopullisesti järkensä. Hän nappasi pöydältä hienoa posliinikupin, josta nousi tiheää höyryä ja epäröimättä heitti kiehuvan teen suoraan perheeni päälle. Brutalisti, ilkeä ja uskomattoman halpamainen teko. Isä, huusin kauhuissani. Kuuma tee roiskui suoraan isääni. Vaikka hän onnistui nostamaan kätensä ajoissa, osa kiehuvasta vedestä osui hänen rintaansa, jättäen likaisen keltaisen tahran hänen haalistuneeseen paitaansa. Muutama tippa osui hänen kaulaansa ja iho punastui välittömästi. Kallis posliinikuppi putosi persialaiselle matolle ja särkyi teräviksi paloiksi. Korvia huumaava ääni iski tärykalvoihini. Kadunkulkija on päättänyt ryhtyä kuningattareksi. Ulos talostani, ennen kuin kutsun vartijat heittämään teidät ulos kadulle, te nälkäkurjet. Hän seisoi siinä, hengittäen raskaasti. Hänen silmänsä olivat verenpunaiset ja hän osoitti sormella suoraan valtavia ovia. Likainen koppelo. Nämä sanat olivat tappava isku, joka särki viimeisenkin kärsivällisyyteni. Veri kiehui ja nousi päähäni. Isäni, elämäni suurin mies, joka oli rakentanut miljardien imperiumin tyhjästä, mies, joka oli aina opettanut minua olemaan vaatimaton ja hyväntahtoinen, häntä oli juuri roiskittu kiehuvalla vedellä ja kutsuttu koppeloksi naisen toimesta, jonka oli tehnyt hulluksi raha. Hän oli ylittänyt rajan. Puristin nyrkkini niin kovaa, että kynteni iskeytyivät kämmeniin ja veritin ne. Otin askeleen eteenpäin. Katseeni, kuin 1000 jääneulaa, porautui Liisan kasvoihin. Olin valmis ryntäämään hänen kimppuunsa ja antamaan hänelle iskun tuosta nöyryytyksestä. Minua ei kiinnostanut, oliko hän hänen talossaan tai kutsuiko hän vartijat. Aioin tuhota tuon valheellisen eliitin. Mutta sillä hetkellä, kun olin ryntäämässä, tiukka käsi tarttui minua lujasti olkapäähän, vetäen minut takaisin. Tuttu lämpö ja murtumaton voima välittyivät paidan läpi. Se oli isäni. Hän ei osoittanut pisaraakaan tuskasta palovamman vuoksi, ei huutanut raivosta. Me katsoi minua syvällä ja pelottavalla rauhallisella katseellaan ja pudisti tuskin lainkaan päätään. Tunnettu puoleksi hymy ilmestyi hallituksen puheenjohtajan ajankuluttamiin kasvoihin. Tuo hymy oli kylmä ja äänetön, mutta sisälsi lähestyvän tsunamin tuhoavan voiman. Oli aika lyödä tappava kortti.
Isäni oikaisi itsensä hitaasti, otti Liinan housujensa taskusta ja kuivasi kiireettömästi keltaisen teen tahran rinnustaltaan. Hänen liikkeensä olivat rytmikkäitä ja hitaita, mikä loi täydellisen kontrastin Liisan kiihkeään hysteriaan hänen edessään. Hän ei menettänyt hermojaan, ei lausunut yhtäkään kirousta, ei edes vaivautunut vastaamaan sen naisen loukkauksiin, joka seisoi kädet lanteilla. Hänen hyytävä rauhallisuutensa sai olohuoneen lämpötilan putoamaan kertaheitolla pakkasen alapuolelle. Jopa Pekka, joka vielä hetki sitten aggressiivisesti tuki äitiään, astui puolikkaan askeleen taaksepäin vasten tahtoaan. Hänen silmissään näkyi hämmennys. Kadunkulkija, isäni toisti. Hänen syvä äänensä kaikui kuin pronssikellon isku. Hän katsoi Liisaa tiukasti. Hänen katseensa oli terävä kuin paljastettu miekka, valmis läpäisemään hänen kalliiden merkkituotteiden kuorikerroksensa. Liisa, olette oikeassa. Elämässä on kulkukoiria, jotka rakastavat pukeutua leijonan nahkaan teeskennelläkseen. Harmi vain, että tarvitsee vain naarmuttaa sitä valekultaa, jotta lianhaju nousee esiin. Mitä sinä sanot? Uskallatko vastustaa minua? Olen valekultaa, vanha höperö. Liisa sihisi. Hänen meikatut kasvonsa vääristyivät. Hän yritti rynnätä eteenpäin, mutta jähmettyi nähdessään, kuinka isäni otti rauhallisesti taskustaan täysin mustan puhelimen. Se ei ollut kullattu tai timantein koristeltu laite pröystäilyyn, vaan korkean turvallisuuden kryptattu älypuhelin, jota yleensä käyttävät korkea-arvoiset hallituksen virkamiehet ja finanssimagnaatit. Isäni valitsi numeron sytyttämättä kaiutinta, mutta huoneessa oli niin hiljaista, että jokainen hänen sanansa iski läsnäolijoiden tärykalvoihin. Joonas, isäni rauhallinen ja joviaali ääni kaikui, täynnä liikemaailmassa kohtaloja, päättävän miehen ehdotonta auktoriteettia. Tarkista minulle vuokrakartanon hallinnointiyrityksen vuokrattujen kiinteistöjen rekisteri, kulmatalo numero 18. Kenen nimissä sopimus on? Toisella puolella linjaa hänen avustajansa, Joonas, tarkisti nopeasti asiakirjat. Hänen ammattimainen äänensä kuului selkeästi. Herra puheenjohtaja, kulmatalo numero 18 on tällä hetkellä vuokrattu Pohjoisen kauppa Oy yritykselle 10 eurolla kuukaudessa. Vuokralaisen takaaja on herra Pekka Virtanen. Onko ilmennyt ongelmia, puheenjohtaja? Sanat puheenjohtaja ja vuokrattu kaikuisivat olohuoneessa kuin raskaan pommin räjähdys. Liisan kasvot muuttuivat välittömästi. Ärsytystä punaisesta hänen kasvonsa muuttuivat yhtä valkoisiksi kuin paperiarkki. Hänen pupillinsa supistuivat yhtäkkiä, hänen jalkatensa pettäessä hän horjahti ja perääntyi, osuen sohvatuolin käsinojaan. Pekka avasi silmänsä haukotellen. Hänen leukansa loksahti alas, ja puhelin lipsahti hänen käsistään pudoten vaimealla äänellä persialaiselle matolle. Kylmä hiki nousi väärennetyön johtajan geelattuun otsaan. Vuokrattu, puheenjohtaja, Liisa änkytti, sopertaen. Hänen entisestä käskevästä, kimakasta äänestään ei ollut jäljellä mitään. Sen korvasi täydellinen paniikki. Hän katsoi isääni ja sitten minuun, uskaltamatta uskoa kuulemaansa. Isäni ei kiinnittänyt pienintäkään huomiota hänen vapisevansa. Hän jatkoi puhelimessa määräysten antamista. Hänen kylmä ja leikkaava äänensä mursi viimeisenkin toivon noilta huijareilta. Olette myöhässä 2 kuukauden maksusta, eikö totta? Aktivoi sopimusrikkomuslauseke. Irtisano heti kartano numero 18, ne vuokrasopimus. Soita asuntoalueen vartiointipalveluun. Häädä kaikki, jotka ovat laittomasti tässä talossa. Tänä iltana kiellä heitä ottamasta mitään taloon kuuluvia omaisuuksia. Onko selvää? Ymmärretty, puheenjohtaja. Alan heti töihin, pomosnik Joonas vastasi päättäväisesti. Isäni katkaisi puhelun ja pisti puhelimen takaisin taskuunsa, risti kätensä selän taakse ja astui askeleen eteenpäin. Valtava paine, joka vapautui tuosta vanhan, kuluneen paidan miehestä, murskasi täysin hänen mukavoimakkaan ja aristokraattisen perheensä illuusion. Teidän perheenne 5 miljoonan euron huvila, Liisa, kuuluu holding-yhtiölleni. Olen Juhani Lehtinen, Polaris-konsernin hallituksen puheenjohtaja. Tänään pukeuduin näihin vanhoihin vaatteisiin ja toin yksinkertaisen teen vain tarkistaakseni, arvostiko tyttäreni rakastama nuori mies häntä todella.
En odottanut joutuvani todistamaan upeaa spektaakkelia valerikkaista, jotka harjoittavat petoksia. Herra Lehtinen, Katariina. Mitä tämä tarkoittaa? Polaris-konserni, oletko sinä presidentti Lehtisen tytär? Pekka syöksyi, eteenpäin änkyttäen, yrittäen tarttua käteeni. Hänen jalkansa vapisivat ja olivat romahtamaisillaan. Kaikki hänen tekopyhä patriarkaalinen ylimielisyytensä oli haihtunut. Jäljellä oli vain pelkuruus ja paljastuneen valehtelijan surkea ulkonäkö. Hän oli ymmärtänyt, että mies, jota hän ja hänen äitinsä olivat juuri loukanneet ja teellä roiskineet, oli kaikkivoipa omistaja, jolla oli käsissään se sama ylellinen elämä, jonka he olivat yrittäneet ottaa omakseen. Peräännyin kylmästi, työntäen Pekan hikisen käden pois. Katseessani oli vain äärimmäistä halveksuntaa ja sääliä. Kyllä, Pekka. Nämä samat maalaistolot ja nälkäkurjet, joita sinä ja äitisi juuri nöyryytitte, ovat tämän talon todellisia omistajia. Luulitteko, että vuokraamalla huvilan ja ostamalla merkkituotteita luotolla voisitte elää muiden kustannuksella? Teidän eliittinne on tietysti erittäin kallista, mutta valitettavasti teillä ei ole rahaa maksaa siitä. Isäni kietoi käsivartensa äitini olkapäille hellästi. Hänen äänensä kuulosti niin arkipäiväiseltä, kuin hän olisi puhunut roskien viemisestä. Tätä huvilaa ei enää vuokrata. Ulus täältä. Tunnin päästä turvallisuus saapuu. Kerätkäätte surkeat tavaranne ja lähtekää talostani. Ai, melkein unohdin. Isäni katsoi särkynyttä kuppia lattialla ja veti suuhunsa julman hymyn. Älkää unohtako korvata tämän posliinikupin hintaa. Se on vuokrattujen omaisuuksien luettelossa. Sanottuaan tämän isäni kääntyi päättäväisesti. Hän otti äitini kädestä ja astui ulos ylpeänä valtavista tammista ovista, jättäen jälkeensä epätoivoiset huudot, astioiden särkymisen äänen ja Liisan ja hänen poikansa katastrofaalisen tappion. Heidän valheellisen elämänsä saippuakupla oli puhjennut ja todellinen painajainen oli vasta alkanut heille. Kun poistuimme valtavista puovista, Helsingin raikas iltailma iski vasten kasvojamme tuoden mukanaan erikoisen helpotuksen. Isäni ei enää pyytänyt taksia. Heti ulos tullessamme kiiltävä musta Maybach lähestyi hiljaisesti ja pysähtyi aivan edessämme. Avustaja Jonas tuli nopeasti ulos ja avasi oven kunnioittavasti. Vanhempani istuivat takana ja minä apukuskin paikalla. Sen sijaan, että isäni olisi käskenyt ajaa, hän naputteli sormellaan käsinojaa viitaten kuljettajalle pysähtymään vanhan puun varjoon noin 20 metrin päähän kartano numero 18. Laskeuduimme puoliksi alas tummennetut ikkunat ja odotimme hiljaa päivän parhaan näytelmän huippukohtaa. Tasan 15 minuuttia myöhemmin korvia huumaavat torven soitot repäisivät yksinomaisen asumalueen hiljaisuuden. 3 kiinteistön vartiointipalvelun ajoneuvoa saapuivat täydellä vauhdilla ja jarruttivat jyrkästi Pekkan talon porttien eteen. 15 mustiin univormuihin pukeutunutta, pitkää, vahvaa ja kivikasvoista vartijaa laskeutui yhtäaikaisesti autoista. Turvallisuuspäällikkö painoi radiopuhelintaan antamaan merkin ja kultaisilla yksityiskohdilla koristellut takorautaportit aukesivat välittömästi. He marssivat taloa kohti raskailla askelilla, kuin joukko, joka tuli perimään verovelkaa. Tuolta etäisyydeltä kuulin selvästi Liisan lävistäviä huutoja, jotka tulivat olohuoneesta. Mitä te teet? Kuka antoi teille luvan murtautua talooni? Tiedättekö edes, kuka minä olen? Pekka, missä sinä olet? Soita poliisille heti. Pidättäkää nämä roistot. Hyvää iltapäivää. Olemme Polaris-konsernin kiinteistöhallintapalvelusta. Johdon hätäjärjestyksen perusteella kartano numero 18, niin vuokrasopimus Pekka Virtasen nimissä on irtisanottu välittömästi maksulaiminlyöntien ja muiden sopimuksen ehtojen rikkomusten vuoksi. Vaadimme teitä ja herra Virtasta poistumaan välittömästi holding-yhtiömme omaisuudesta. Odottakaa, pojat. Minä selvitän rahat heti. Olen Pohjoisen kauppa Oy, ne johtaja. Olemme vain 2 kuukautta myöhässä. Minulla on miljoonia. Teen siirron heti. Rikotte lakia. Haastan teidät oikeuteen. Pekan vapiseva ja änkyttävä ääni, joka yritti puolustaa oikeuksiaan, kaikui pihalla.
Hän yhä takertui teeskenneltyyn johtaja-asemaansa yrittäen pelastaa sen vähäisenkin, mitä hänen arvokkuudestaan oli jäljellä. Mutta ammattilaisille, jotka oli koulutettu suojelemaan multimiljonäärien omaisuutta, vuokranperijän uhkaukset olivat merkityksettömiä. Herra Virtanen, luottotilinne, joka liittyy sopimukseenne, pankki lukitsi jo tänä aamuna perimättömien velkojen vuoksi. Holding-yhtiöllämme ei ole syytä odottaa. Määräys on tullut henkilökohtaisesti puheenjohtaja Lehtiseltä. Jos ette poistu vapaaehtoisesti, olemme pakotettuja käyttämään voimaa. Kuullessaan Juhani Lehtisen nimen, Liisa vaikeni välittömästi talon sisällä. Luultavasti vasta sillä sekunnilla tuo ylimielinen nainen ymmärsi sen valtavan voiman, joka oli niillä samoilla nälkäkurilla, joita hän oli juuri roiskunut kiehuvalla vedellä. Ei kulunut 5 minuuttia, kun odottamani kohtaus kehittyi. 2 valtavaa vartijaa raahasivat Pekkaa kainaloista pitkin ja heittivät hänet pihalle marmorilaatoille. Liisa työnnetään ulos 3 muun miehen kanssa. Hänen täydellinen kampauksensa oli muuttunut varpuspesäksi. Silkimekko oli vinossa ja jaloissa hänellä oli vain yksi kotislippari. Päästäkää minut irti. Minun tavarani, minun laukkuni, minun timanttini ovat jääneet sisälle. Mitä te olette, varkaita? Kaikki talon arvokkaat tavarat, mukaan lukien huonekalut, koristeet ja rikkonneenne posliiniastiasto, on luetteloitu vahinkojen arviointia varten. Olemme antaneet teidän ottaa vain henkilökohtaiset esineenne ja vaatteet. Muutama halpa kangaslaukku lensi ovista ulos ja putosi ryminällä maahan. Vetoketjut aukesivat, paljastaen nuhruisia ja rypistyneitä vaatteita, jotka levisivät pihalle. Aristokratian etiketti, se korkean yhteiskunnan illuusio, jonka Liisa ja hänen poikansa olivat niin huolellisesti rakentaneet, oli tallottu paljastaen heidät todellisiksi nälkäkuriksi, joita he olivat. Pekka ryömi maassa, keräten kuristuksenomaisesti paitoja ja housuja ja työntäen ne takaisin matkalaukkuun. Hän ryömi pölyssä ja mudassa, uskaltamatta nostaa päätään tarkistaakseen varakkaiden naapureiden kanssa, jotka olivat jo alkaneet avata ikkunoita osoitella ja supista. Isäni, istuen autossa, otti kulauksen vettä. Hänen äänensä oli monotoninen, ilman tarpeetonta tunnetta. Näetkö, tyttäreni? Saippuakupla puhkeaa helposti yhdellä kosketuksella. Antakoon nämä 3 vuotta sinulle arvokkaan oppitunnin, jotta opit arvostelemaan ihmisiä. Mennään, Joonas. Kotona meitä odottaa herkullinen karjalanpaisti, jonka äiti on valmistanut tänä iltapäivänä. Nyökkäsin ja painoin painiketta nostaakseni ikkunan ylös. Juuri kun tummennettu lasi hissi hitaasti ylös, Pekka nosti sattumalta päänsä ja katseemme kohtasivat. Hänen silmänsä olivat suuret. Niistä heijastui katumusta, järkytystä ja puhdasta epätoivoa. Hän avasi suunsa huutaakseen nimeni, mutta Maybach lähti pehmeästi liikkeelle jättäen teeskentelevän äidin ja pojan täysin yksin kadulle, jota Helsingin valot valaisivat, ilman kotia, ilman rahaa ja valtava velka romahtamaisillaan heidän päälleen. Sinä iltana, palattuani todelliseen kotiini, 600 neliömetrin kattohuoneistoon Mannerheimintien pilvenpiirtäjän huipulla, josta Pekka ei ollut tiennyt 3 vuoden aikana mitään, istuin hiljaa vasikanahkasohvalla lasi punaviiniä kädessäni. Vieressäni marmoripöydällä oli paksu kansio, jossa olivat avustajani Juunaksen juuri tuoman tutkimuksen tulokset. Vain muutamassa tunnissa Polaris-konsernin yritystiedustelupalvelut olivat kääntäneet ylösalaisin Pekan ja hänen äitinsä koko historian, alkuperän ja taloudelliset toimet viimeisten 5 vuoden ajalta. Mitä enemmän luin, sitä enemmän minua oksetti. Inhoni kasvoi siihen pisteeseen, että halusin heittää lasin seinään. Kävi ilmi, että 3 vuoden ajan en ollut rakastunut. Olin joutunut huijariliigan verkkoon. Raportissa oli täysin selvää. Pekka oli kotoisin syrjäisestä kylästä. Hänen isänsä oli kuollut varhain ja hänen äitinsä Liisa oli alueella tunnettu uhkapelaaja, joka oli kerännyt paljon velkoja ja paennut Helsinkiin. Oletettu vientiyritys,
Pohjoisen kauppa oli todellisuudessa haamuyritys, peiteyritys kuvitteellisella osakepääomalla perustettu rahanpesuun ja vakuuksien varastamiseen pieniltä alueellisilta kumppaneilta. Katariina, käskin tarkistaa tarkasti Mercedesin, jolla Pekka kuljetti sinua, Joonas oli sanonut minulle. Todellisuudessa auto oli vuokrattu kuukaudeksi Vantaan Tikkurilan epäilyttävien luotonantajien omistaamaan autoliikkeeseen. Kaikki merkkituotteiden vaatteet, väärennetyt laukut ja helmet, joita hänen äitinsä tänään kantoi, olivat 90% laadukkaita jäljitelmiä Vantaan Variston alueen teollisuusalueelta ja loput 10% vuokrattuja artikkeleita erikoistuneista palveluista niille, jotka haluavat teeskennellä. Käänsin Pekkan tiliotteita. Punaiset numerot varoittivat erääntyneistä veloista luottokorteilla, kulutusluotoilla ja mikrolainoilla 10 eri pankeissa. He ottivat uusia velkoja maksaakseen vanhoja. He vuokrasivat huvilan yhtiöltämme julkisivuna ja kuvasivat videoita ja valokuvia sosiaaliseen mediaan, hankkien liikekumppaneiden luottamuksen ja huijaten hyväuskoisia. Mutta miksi he olivat ottaneet minut tähtäimeensä, tavallisen toimistotyöntekijän, joka matkusti metrolla ja vuokrasi halvan asunnon? Saapuessani viimeiselle sivulle ymmärsin kaiken. Liisa ei ollut ollenkaan tyhmä, hän oli vanha ovela kettu. Kanavistaan he olivat saaneet selville, että minulla oli merkittävä säästötili, jonne isäni holding-yhtiön bonukset maksettiin palkkani verukkeella. Lisäksi luottotietoni olivat moitteettomat. En ollut koskaan ottanut lainaa. Hänen julman avioehtosopimuksensa tarkoituksena ei ollut vain tehdä minusta ilmainen palvelija. Ällöttävin lauseke oli painettu pienillä kirjaimilla viimeiselle sivulle. Vaimo käyttää vapaaehtoisesti henkilökohtaisia luottotietojaan miehen tarvitsemien lainojen takaamiseen liiketoimintaa varten. Viha syttyi, polttaen jokaisen sieluni solun. He olivat halunneet virittää minulle ansan. He halusivat, että allekirjoittaisin paperit ja sitten käyttäisivät nimeäni pankkilainojen saamiseen, kuormittamalla minut kaikella sillä mädällä velkakuormalla, johon he olivat sotkeutuneet. Jos asia onnistuisi, he pakenevat jättäen minut yksin valtavien velkojen kanssa lain silmätikuiksi tai jopa vankilaan. Ja jos kaikki menisi heidän suunnitelmiensa mukaan, minusta tulisi vain hautomo ja orja ilman oikeuksia, jonka he voisivat heittää kadulle milloin tahansa tyhjin käsin, koska mikään omaisuus ei olisi minun nimissäni. Rintani jäätyi. 3 vuotta nuoruutta heitettynä hukkaan, 3 vuotta valmistaessani hänelle soseita, ommelle napeja, säästäen jokaisesta palkasta ostaakseni hänelle kalliin sveitsiläisen kellon syntymäpäivänä. Uskoin naivisti rakentavani todellista rakkautta, joka ylitti materialistisen maailman. Ja kävi ilmi, että hänen silmissään en ollut muuta kuin lihava lammas odottamassa teurastukseen pääsyä. Tuona iltana, kun Pekka pelkurimaisesti vaati minua polvistumaan äitinsä edessä, hän ei tehnyt sitä lapsellisesta antaumuksesta, vaan pelosta, että pilaantunut shakki pelinsä loppu. Nostin lasin ja join viinin yhdellä kulauksella. Punainen, karvasneste poltti kurkkuani ja herätti täysin uuden ihmisen sisälläni. Hyväntahtoinen, säyseä ja naivi, satuihin uskova tyttö oli kuollut samana iltana kartanon numero 18 olohuoneessa. Nyt siinä seisoi Katariina Lehtinen, Polaris-konsernin miljonääri Imperiumin ainoa tytär ja tuleva perijä. Joonas, sanoin, ääneni kuului matalana, mutta siinä oli jonkun tappavan päättäväisyyttä, joka oli valmis murskaamaan saaliinsa. Lähetä tämä raportti lakiosastolle. Huomenna aamulla haluan kaikki nämä väärennetyt pohjoisen kauppa, ne talousraportit kaikkien Pekkan yhteistyökumppaneiden, tavarantoimittajien ja velkojien pöydillä. Polaris-konsernin nimissä levitä huhua kaikkiin pankkeihin Pekka Virtasen perimättömistä veloista. Haluan katkaista heidän hapensa. Koska he niin kovasti pitävät magnaatteina teeskentelystä, aion näyttää heille, miltä tuntuu murskautua kuoliaaksi rahalla. Käskystä, Katariina. Huomenna kello 8 aamulla teidän maailmanne romahtaa virallisesti. Nyökkäsin ja heitin kansion pöydälle. Ikkunan takana Helsingin pimeä taivas oli peittynyt synkkiin pilviin, ei yhtäkään tähteä. Aivan kuten Pekan ja hänen äitinsä tulevaisuus. Kello löi 8 maanantai-aamuna.
Samalla kun ensimmäiset ja aggressiiviset auringonsäteet alkoivat sulattaa asfalttia, todellisen pääoman absoluuttisen vallan koneisto käynnistyi virallisesti. Minun ei tarvinnut näyttää kasvojani, soittaa, huutaa tai uhkailla kuten pikkuroistot. Tyydyin istumaan toimistossani Polaristornin ylimmässä kerroksessa nauttien kupillisen ensiluokkaista arabikakahvia ja kuuntelemalla Joonaksen raporttia dominovaikutuksesta, joka tuhosi Pekkan perheen. Uutinen siitä, että pohjoisen kauppa oli häpeällisesti hävitetty yksinoikeudella sijaitsevalta tilalta keskellä yötä, levisi kulovalkean tavoin yrityskokouksissa. Huijareille, jotka elävät teeskentelystä, maine ja rikkauden naamio ovat heidän ainut pelastuksensa. Riitti, että tämä naamio repittiin pois, jotta kaikki romahti nopeammin kuin korttitalo tuulessa. Katariina. Lakiosasto ilmoittaa. Heti kun tärkein kumppani Tampereelta sai tiedot pohjoisen kauppa ne valitettavasta taloudellisesta tilanteesta, se purki yksipuolisesti välittömästi 10 tonnin lannoitteiden tuontisopimuksen. He ovat jo lähettäneet lakimiesryhmän Pekkan vuokraamaan toimistoon vaatimaan 150 euron vakuusmaksun palautusta, ja pienemmät kumppanit, joihin huhut ovat myös levinneet, alkavat kokoontua rakennukseen. Käännyin hieman tuolissani ja katsoin alas autovirtaa, joka oli pienenpieniä kuin muurahaiset. Täydellistä. Entä pankit? Aivan niin kuin käskitte, olemme lähettäneet varoituksen kanaviemme kautta. Tänä aamuna useat suuret pankit ovat lähettäneet samanaikaisesti ilmoituksia pohjoisen kauppa le vaatien lainojen ennenaikaista takaisinmaksua finanssiraporttien väärennösten paljastumisen vuoksi. Kaikki Liisan ja Pekka Virtasen henkilökohtaiset luottokortit on täysin estetty. Lisäksi Vantaan Tikkurilan luotonantajien perintäosasto, jolle Pekka vuokrasi Mercedes-Benzin, on jo lähettänyt roistoja hänen toimistonsa hakemaan auton takaisin ja perimään velkoja veitsi kurkulla. Naurahdin hiljaa. Huulillani leikitteli kylmä tyytyväisyyden hymy. Niin kuin olin epäillyt, ne, jotka elävät valheesta, pelkäävät eniten totuuden valoa. 3 vuotta Pekka oli tottunut pukeutumaan pukuihin, hajustelemaan kalliilla hajuvesillä ja istumaan johtajantuolissa esittäen menestyvän miehen roolia. Nyt kun hänen täytyy kohdata kasvotusten aggressiiviset velkojat, pankkien haastekirjeet ja vankilatuomion uhka petoksesta, oli taattua, että hänen tahrattomaksi luultu naamionsa särkyisi kappaleiksi. Samalla henkilökohtaisen matkapuhelimeni näyttö syttyi. Pekkan nimi ilmestyi. Viittasin Joonakselle, jotta hän poistuisi. Painoin vastausnappia, kytkin kaiuttimen päälle ja aloin sormillani naputella hitaasti tammipöytää. Katariina, Katariina, vastasit. Kiitos luoja. Pekkan ääni oli käheä ja katkonaista paniikista. Taustalta kuului huutoja, huonekalujen särkymisen ääntä ja lasien rikkoutumista. Varmasti velkojat tuhosivat hänen vuokraamansa toimiston juuri sillä hetkellä. Katariina, pelasta minut, pyydän sinua. Puhu hyvä sana Juhani Lehtisen puolesta. Pyydä isääsi armahtamaan minut. Kumppanit purkavat sopimuksia. Pankit vaativat velkoja. Ja toimistoni oven toisella puolella on roistoja. He lupaavat leikata käteni irti. Katariina, olemme olleet yhdessä 3 vuotta. Et voi olla niin julma minua kohtaan. Myönnän virheeni. Olin idiootti, kun annon äitini loukata vanhempianne. Anna anteeksi. Pyydän anteeksi polvillani koko perheeltäsi. Kuunnellessani säälittävää nyhkyttelyä ja anomuksia siitä pelkurista, joka edellisenä päivänä oli ylimielisesti vaatinut minua polvistumaan äitinsä edessä, tunsin absoluuttisen ekstaasin virtaavan suonissani. 3 vuotta yhdessä. Mikä vitsi, kuinka hauskaa, että hän turvautui tuohon valheelliseen ja itsekäsästi luotuun siteeseen pelastuslautana. Pekka, minun ääneni kuulosti pehmeältä, mutta se iskeytyi hänen tärykalvoihinsa tuhansien myrkytettyjen neulojen tavoin. Mitä perheellämme on tekemistä sen kanssa, että roistot ahdistelevat sinua ja kumppanisi rikkovat sopimuksia? Se on seurausta omista petollisista suunnitelmistasi, raporttien väärentämisestä ja petollisten ulkonäköjen käyttämisestä ihmisten huijaamiseen. Isäni ei pannut veistä kurkkuusi pakottaakseen sinua ottamaan lainoja. Me vain otimme takaisin talon, jonka maksat jättämäsi.
Olet yrityksen johtaja ja aristokraattien perillinen. Olet tottunut ylellisyyteen. Mitä pienistä veloista? Antakoon äitisi myydä pari hermeslaukkujaan tai timanttinsa ja maksaa kaikki. Miksi soitat minulle? Ei, Katariina. Sinä tiedät hyvin, että kaikki on valhetta. Olen konkurssissa, minulla ei ole senttiäkään pankissa. Äitini on saanut verenpainekriisin ja on sängyssä huonossa hostellissa saamassa tiputusta. Auta minua viimeisen kerran. Teen töitä sinulle kuin orja maksaakseni kaiken takaisin. Rakastan sinua todella, Katariina. Sanat, jotka tulivat hänen valehtelevasta suustaan, saivat minut yökkäämään. Rakastaa minua todella. Ketä hän rakasti? Minua vai Polaris-konsernia, joka oli hänen pelastusrengas? Hän rakasti minua niin paljon, että pakotti minut allekirjoittamaan sopimuksen, joka muutti minut orjaksi ja hänen velkojensa syntipukiksi. Pidä tuollainen halpa rakkaus itselläsi ja mene maksamaan velkasi, Pekka. Keskeytin hänet kylmästi. Ääneni muuttui armottomaksi ja leikkaavaksi. Eilen, kun äitisi heitti kiehuvaa vettä isäni päälle, suljit omilla käsilläsi viimeisen pelastusoven. En lähetä sinua hautaan. Palautan sinut vain todelliseen ja halpaan nälkäkurjen luonteesi, siihen samaan, jonka vuoksi äitisi halusi eilen hieroa kasvojani. Nauti tappion mausta, valemagnaatti. Katkaisin puhelun ja heitin puhelimen pöydälle. Pekkan huudot loppuivat, jättäen toimistooni täydellisen ja vaikuttavan hiljaisuuden. Taaksepäin nojautuessani pehmeään nahkaistuimeen tajusin, että pelkurimaisuudellaan hän ei tyytyisi vain yhteen puheluun. Nurkkaan ahdistettu koira tekee mitä tahansa. Se joko puree tai ryömii omistajansa jalkoihin anoen armoa. Näytelmä ei ollut vielä ohi. Tuon teeskentelevän rikkauteen pyrkivän elostelijan lopullinen nöyryytys oli vielä edessä. Helsingissä oli alkanut voimakas kesäsade. Pimeni. Taivas oli peittynyt harmaisiin pilviin, jotka ennustivat voimakasta myrskyä. Lähdin urheiluautollani Polaris-konsernin pääkonttorin maanalaisesta pysäköintihallista ja suuntasin kohti vanhaa Koivukylän sosiaalista asuntoa, samaa 45 neliömetrin kokoista asuntoa, jonka olin vuokrannut 3 vuoden ajan, luoden valheellisen ja viihtyisen pesän piilottaakseni miljardööriperijän asemastani. Tänään olin päättänyt palata sinne keräämään viimeiset henkilökohtaiset tavarani ja sulkea lopullisesti elämäni typerimmän ja sokeimman luvun. Tiesin hyvin, että Pekka, pelkurimaisuutensa ja epätoivoisen yrityksensä tarttua viimeiseen oljenkorteen turvin epäilemättä tulisi tänne. Hänellä ei ollut minne mennä tai mihin tarttua paitsi esittää edessäni jälleen elämänsä suuren rakkauden roolia ja odotukseni täyttyivät. Juuri kun olin laittamassa vanhoja vaatteitani kangaskassiin, ukkosen jyrähdys kaikui ja rankkasade piiskasi rakennuksen kattoa. Samassa hetkessä ovella kaikui kiihkeitä, epätoivoisia ja surullisia koputuksia. Se oli jonkun koputus, joka tuskin pysyi pystyssä. Hän näytti liukuneen alas seinää ja koputti ohutta puuovea viimeisillä voimillaan. Lähestyin hitaasti, kiireettä käännyin lukkoa ja avasin oven raolleen. Edessäni ilmestyi niin säälittävä kuva, että jos olisin ollut se 3 päivän takainen minä, olisin itkenyt säälistä. Mutta sillä hetkellä rinnassani hallitsi vain kylmyys ja täydellisin halveksunta. Pekka oli polvillaan juuri kynnyksellä, tummansininen mittatilauspuku, josta hän niin paljon ylpeili sinä päivänä, jona perhettäni nöyryytettiin, näytti läpimärältä ylhäältä alas, rypistyneeltä ja mudalta peittyneeltä. Geelatut hiukset tarttuivat hänen kasvoihinsa, jotka olivat kalpeat ja verestä pois valuneet. Kiiltävät nahkakengät olivat naarmuuntuneet ja tahraantuneet vanhan korttelimme lätäköistä. Hän nosti minua kohti turvonneet ja punaiset silmänsä, hänen huulensa vapisivat ja hampaat kalisivat kylmästä ja pelosta. Tuolloin hän ei eronnut lainkaan kulkukoirasta, jonka omistaja oli heittänyt kadulle, jota oli pahoinpidelty ja joka nyt ryömi nuolemaan sen jalkoja, jota oli hetkeä aikaisemmin yrittänyt purra. Katariina, olet täällä. Kiitos Jumalalle, että olet täällä. Päästä minut sisään, Katariina. Minulla on hirveän kylmä. Minua etsitään tappaakseni. Minulla ei ole enää minne mennä. Hän ojensi vapisevat ja likaiset kädet,
yrittäen tarttua valkoisen silkkimekkoni helmaan. Otin askeleen taaksepäin kylmästi. Ristin käsivarteni ja katsoin polvillaan olevaa miestä veitsenterävällä katseella. Ovi oli raollaan juuri sen verran, että käytävän keltainen valo lankesi ulos, mutta en aikonut päästää häntä sisään. Olet erehtynyt ovesta, Pekka. Nämä ovat säälittävien köyhälistöläisten ja nälkäkurjien lähiöitä. Jos sinun kaltaisesi aristokraatti tulee tänne, saattaisit liata lattiamme. Eikö äitisi sanonutkin niin pari päivää sitten? Miksi et palaa 5 miljoonan huvilaasi ja suojaudu sateelta? Vai ovatko Vantaan Tikkurilan roistot jo vieneet vuokraamasi Mercedes-Benzin ja jouduit tulemaan tänne kävellen lätäköiden läpi? Kuullessaan myrkyllisen sarkasmini, Pekka näytti saavan iskun haavoittuvimpaan kohtaan. Hän nojasi päänsä ovenkarmia vasten ja purskahti itkuun. Aikuisen miehen itku kuulosti uskomattoman säälittävältä ja teeskennellyltä. Hän palasi samaan vanhaan virteen yrittäen pestä mataluutensa krokotiilin kyynelillä ja syyttämällä muita. Katariina, älä ole niin julma, se sattuu kauheasti. Kaikki on äitini syytä, vannon sen. En tiennyt mitään siitä raa'asta sopimuksesta. Hän laati sen ja pakotti minut tottelemaan. Jos olisin kieltäytynyt, hän uhkasi riistää perintökaaren ja tehdä itsemurhan. Tiedät, kuinka hyvä poika olen. En voinut olla vasten äitini tahtoa, mutta pohjimmiltani rakastan vain sinua. Minulle oli aina yhdentekevää, olitpa sitten köyhä tai miljonäärin tytär. Tunneeni näinä 3 vuotena ovat olleet todellisia. Muistatko, kun sinulla oli kuumetta? Vietin 3 yötä ilman unta, istuen kanssasi sairaalassa. Pidin sinua kädestä ja lupasin suojella sinua koko elämäni. Pekkan häpeämättömyys nousi tasoille, joita en voinut edes kuvitella. Hän oli kaivanut vanhoja muistoja menneisyydestä peittääkseen mädäntyneen olemuksensa. Hän käytti omaa äitiään suojanaan syyttäen tätä kaikesta esittääkseen heikon miehen roolia olosuhteiden uhrina. Hän luuli, että olisin edelleen sama naivi ja hellä idiootti, joka sulaisi muutaman kauniin lupauksen edessä. Katariina, olen menettänyt kaiken. Yritys on konkurssissa. Velkojat etsivät minua. Äitini on osastolla huonossa hostellissa ilman rahaa lääkkeisiin. Minulle ei ole jäänyt mitään, mutta en kadu rahaa. Kadun, että olen vahingoittanut sinua ja vanhempiasi. Lyö minua, loukkaa minua, tee mitä haluat, mutta anna minulle mahdollisuus aloittaa alusta. Unohtakaamme kaikki tapahtunut. Palataan niihin rauhallisiin päiviin. Menen töihin kantoapulaisena, työläisenä, mitä tahansa, kunhan olet vierelläni. Pyydän sinua. Sano vain yksi sana presidentti Lehtiselle. Pyydä häntä poistamaan tilieni esto. Antakaa minulle ja äidilleni pelastustie. Armahtakaa Katariina. Älkää kantako tätä syntiä omassa tunnossanne. Hän nosti kasvojaan, pyyhki kyyneleensä ja rämähtikin päätään vasten lattialaattoja oveni edessä. Kumiseva ääni sekoittui ukkosen jylinään ikkunan toisella puolella. Täydellinen tragedia, jonka näytteli kaikkien aikojen säälittävin. Hän pyysi rakkautta, mutta hänen viimeisessä virkkeessään näkyy lopulta ketun häntä, pyydä häntä poistamaan tilieni esto. Kävi ilmi, että hänen ryömintänsä sateessa ei ollut lainkaan tarkoitus pitää naista, vaan hyötyä perheeni vaikutusvallasta ja päästä eroon velkojen hirttosilmukasta. Hän panosti armollisuuteeni, käyttäen hyvyyttäni työkaluna. Säälittävä paska Romeo-paperiin käärittynä. Tarkkailin naurettavaa esitystä. Huulieni kulmat venyivät hitaasti muodostaen kylmän hymyn. Ajoin antaa hänelle armoiskun katkaistakseni ikiajoiksi tuon mädän solmun. Kadulla satoi kaatamalla ja tuuli ujelsi käytävässä, mutta tuo kylmyys ei ollut mitään verrattuna jäätävään välinpitämättömyyteen, joka vallitsi rinnassani. Katsoessani etujeni eteen kutistunutta miestä tunsin niin suurta inhoa, etten halunnut tuhlata enää sekuntiakaan hänen valheelliseen ylenkatseeseensa. Oli tullut aika repiä lopullisesti pois se mädäntynyt ja tyhjä naamio, jota hän yritti korjata halvoilla tekosyillä. Nojasin ovenkarmiin ja katsoin ylhäältä päin hänen märkää päälakeaan. Ääneni oli luja ja selkeä, iskien jokaisen sanan hänen mielen perukoilleen. Oletko valmis, Pekka? Oletko jo lopettanut roolin heikkona uhrina? Jos olet, avaa korvasi ja kuuntele minua.
lakkaa käyttämästä termiä todellinen rakkaus. Älä saastuta niin pyhää käsitettä, dises, että et tiennyt sopimuksesta mitään. Älä naurata minua. Pidätkö minua idioottina? Siellä oli lauseke, joka sanoi, että minun oli taattava kaikki pankkilainasi. Jos et olisi näyttänyt mädäntyneitä raporttejasi äidillesi, miten hän olisi keksinyt sisällyttää niin vastenmielisen lausekkeen muuttaakseen minut nukeksi ja maksaakseen roistojoukkojemme velat? Pekka pysähtyi yhtäkkiä ja lopetti pään hakkaamisen maahan. Hän tuijotti minua suurin silmin, joissa näkyy puhdasta paniikkia hänelle, että hänen ovelin ansa oli paljastettu pienintäkin yksityiskohtaa myöten. Hän avasi suunsa aikoen puolustella itseään, mutta minä nostin käteni ja leikkasin hänen valheet kurkusta jo heti alkuunsa. Lopeta äitisi syyttäminen. Olet 30 mies ja kaikki on äiti pakotti. Jos sinulla olisi selkärankaa, jos todella olisit rakastanut minua, kun äitisi heitti kiehuvaa vettä isäni päälle, olisit asettunut minun puolelleni puolustamaan perhettäni, etkä olisi alkanut huutaa minulle ja pakottanut minua pyytämään anteeksi säästääksesi ylenpalttisen valheellisen asemanne. Sinun hiljaisuutesi ja osallisuutesi silloin osoittivat yhden asian. Olet pelkuri, loinen, joka piiloutuu äitinsä hameen helmoihin, ruokkii ylpeyttään pettämällä muita. Katariina, olin väärässä, todella väärässä. Se oli virhe. Pelkäsin vain, että äitini nostaisi metelin ja häpäisisi meidät naapureiden edessä. Halusin sopia asian rauhallisesti. Muista, miten hyvin meillä oli yhdessä. En koskaan antanut sinun puuttua mihinkään. Olimme onnellisia. Onnellisia. Millä oikeudella uskallat puhua onnesta? Ylpeiletkö 3 yöstä sairaalassa? No, sallikaa minun muistuttaa teitä, kuka pesi ja silitti merkkituotepaitojasi 3 vuoden ajan, jotta voit huijata liikekumppaneitasi. Kun tulit kotiin humalassa yritysillallisilta ja oksensit, kuka vietti koko yön siivoamalla oksennuksiasi ja huolehtimalla sinusta? Kuka säästi joka pennin palkastaan ostaakseen sinulle syntymäpäivälahjaksi sen väärennetyn halvan Hublot-kellon? Ja sitten kehuskelit kaikille, että se oli aito, Sveitsistä tuotu malli. Valitsit minut et vaatimattomuuteni vuoksi, vaan koska luulit minun olevan naivi maalaistyttö, jota oli helppo manipuloida, ihanteellinen peite sinulle pröystäillä rikkauttasi. Otin askeleen taaksepäin asuntoon ja heitin hänelle viimeisen halveksuvan katseen. Missanata eivät enää olleet seurausta raivonpuuskasta. Ne olivat kirurgin kylmä ja tarkka veitsi, joka poisti märkäisen kasvaimen hänen oletetusta rakkaudestaan. Ja nyt kun olet saanut selville, että olen Polaris-konsernin perijätär, ryömit jalkoihini ja olet valmis olemaan orjani, et rakasta minua, haluat minua tukevia miljoonia. Olen pahoillani, mutta Katariina Lehtinen on ehkä saattanut olla köyhä ja teeskennellä olevansa tavallinen toimistotyöntekijä, mutta hän ei koskaan ollut niin kurja kuin sinä. Laki selvittää petostesi vuoksi. Luotonantajat perivät velkasi. En minä enkä perheeni puutun asiaan emmekä kumoa mitään estoja. Maksat itse ahneudestasi ja valheistasi. Katoa silmistäni, äläkä enää koskaan saastuta oveani säälittävällä läsnäolollasi. Sanottuani tämän ja odottamatta hänen reaktiotaan tartuin ovenkahvaan ja paiskasin oven kiinni. Kuivapuun kolahdus tukahdutti hänen huudot ja valitukset. Käännyin ympäri, kävelin nurkassa olevan pienen pöydän luo ja laitoin mustaan roskapussiin kaikki yhteiset kuvamme, halvat lahjat ja loput hänen antamat muistonsa. Avasin takaikkunan ja ilman vilkaisuakaan heitin pussin pihalla olevaan suureen jäteastiaan. Koko tuo kiintymys, koko sokeuteni oli virallisesti haudattu kylmään yölliseen sateeseen. Siitä hetkestä eteenpäin Katariina Lehtinen heräsi lopullisesti. Jättäessään tuon pienen asunnon palasin oikeutettuun valtaistuimelleni nähdäkseni, kuinka pitkään tuo roska vielä jaksaisi taistella hukkumatta. Muutama päivä tuon hirveän myrskyn jälkeen palasin töihin Polaris-konsernin pääkonttorille. Istuin toimistossani 42 kerroksessa ja tarkistin vuosikatsauksia, kun avustaja Jonas ryntäsi kiireesti huoneeseen.
Tuon aina rauhallisena olleen ammattilaisen kasvoilla luki ilmeinen jännitys ja vastenmielisyys. Hän jätti tabletin pöydälleni. Näytöllä näkyy video toistettuna yhdessä tärkeimmistä sosiaalisen median verkostoista. Videon oli kerännyt jo miljoonia katselukertoja, kymmeniä tuhansia jakamisia ja lakkaamattomia kommentteja. Rypistin hieman kulmiani ja painoin toistonappia. Näytöllä näkyi Liisa. Hän näytti kaikkea muuta kuin 5 miljoonan huvilan ylimieliseltä emännältä, ei merkkiäkään merkkituotteista tai timanteista. Hänen hiuksensa olivat sotkuiset. Hänellä ei ollut meikkiä ja hänen kasvonsa olivat kalpeat ja silmät turvonneet. Hän istui ahtaassa ja kosteassa Tikkurilan majatalon huoneessa. Taustalla näkyi nariseva, kokoon taitettava sänky, joka oli peitetty räteillä. Hän peitti kasvonsa käsillään ja nyyhkytti voimakkaasti. Kyyneleet valuivat noroina. Hän esitti köyhää ja sairasta anoppia, jonka julma miniä oli ajanut äärirajoille. Huijausyrityksen hiomalla, vertaansa vailla olevalla näyttelijätaidolla hän alkoi kutoa tarinaa, jossa hän käänsi tilanteen niin häpeämättömästi, että sitä oli vaikea uskoa. Rakkaat katsojat, arvioidut viranomaiset, pyydän teitä, pelastakaa meidät. Armoton oligarkia hautaa perhettään elävältä. Pikkupekkani, tottelevainen ja rakastava poika, tapaili 3 vuotta tyttöä nimeltä Katariina. Hän antoi hänelle kaiken, osti kaiken, mitä tämä halusi. Tämä sanoi aina olevansa köyhä maalaistyttö yksinkertaisesta maalaisperheestä. Me säälimme häntä ja halusimme ottaa hänet perheeseemme. Nöyryytin jopa itseni kutsumalla hänen vanhempansa kotiimme puhumaan häistä. Kukapa olisi tiennyt, että siitä tulisi valtava huijaus. Liisa piti tauon, niiskaisi liioitellusti, pyyhki tekokyyneleitä hihallaan ja jatkoi huutamistaan kameralle. Jokainen valhe hänen suustaan oli kuin veitsi, joka osoitti suoraan minun ja Polaris-konsernin mainetta. Kävi ilmi, että hän on Polaris-konsernin puheenjohtajan hemmoteltu tytär. Hän salasi olevansa miljonäärin tytär ja esitti olevansa kerjäläinen imeäkseen rahaa ja puristaakseen tunteita pojastani. Ja kun heidän vanhempansa tulivat kotiin vallasta juopuneina, he alkoivat nöyryyttää meitä. Hänen isänsä jopa heitti kiehuvaa vettä päälleni osoittaakseen voimaansa. Kun neuvoin poikaani olemaan menemättä naimisiin tällaisen kyyhkysen kanssa, hän paljasti todelliset kasvonsa. Hän käytti Polaris-konsernin vaikutusvaltaa mustamaalata meidät, katkaistakseen kaikki toimitukset, pakottaakseen pankit vaatimaan luottoja poikani yrityksestä. Hän heitti meidät ulos kadulle yöllä sateessa, otti kaiken omaisuutemme, jätti meidät kodittomiksi ja lähetti roistoja peräämme. Ihmiset, anoen teitä, auttakaa meitä. Älkää antako näiden rikkaiden käyttää rahojaan peittääkseen auringon ja talloakseen kaltaistemme yksinkertaisten ja vaatimattomien ihmisten elämää. Ristin käsivarteni, nojasin tuolissani ja katsoin kylmästi loppuun 10 minuutin videon. Kommenteissa sosiaalisen median käyttäjät, ymmärtämättä tilannetta, olivat jo antautuneet laumavaistolle, viha rikkaita kohtaan ja heikkojen suojelu. Kommentteja alkoi sataa, kutsuen minua hurjaksi, ahneeksi huoraksi ja ylimieliseksi diivaksi. Jopa kehotuksia boikotoida ja kaataa kaikkien Polaris-konsernin kiinteistöjen arvosanat, antaen niille vain 1 tähti, alkoi ilmaantua. Tilanne uhkasi kehittyä laajamittaiseksi mediakriisiksi. Katariina, tilanne somkanavissa on erittäin epäsuotuisa, Joonas sanoi. Viestintäosasto ilmoittaa, että markkinoiden avauduttua tänä aamuna holding-yhtiön osakkeet ovat laskeneet hieman sijoittajien paniikin vuoksi. Liisa käyttää yleisön mielipiteet aseena pakottaakseen meidät perääntymään ja peruuttamaan pohjoisen kauppa-OI taloudelliset sanktiot. Meidän on julkaistava välittömästi lehdistötiedote kiistämään tämä. Naurahdin vaimeasti. Se oli rauhallinen ja syvä nauru, jossa ei ollut pienintäkään paniikin häivää. Liisa oli todella sitkeä pelaaja. Kulmassa ahdistettuna hän oli päättänyt panostaa kaikkeen, käyttäen kaikkein likaisinta temppua, manipuloida massoja kiristääkseen minua. Mutta hän ei ymmärtänyt, että kaltaisemme rahoitusyhtiöt eivät vaivu keskustelemaan kommenteissa kuin olisimme Instagram-vaikuttajia. Me käytämme lakia ja kiistattomia todisteita murskataksemme herjaajat. Älä kiirehdi lehdistötiedotteen kanssa,
Juunas, taputtelin sormillani pöytää, katseeni kylmänä kuin teräs. Antaa hänen leikkiä. Antaa kansan heittää kiviä. Mitä kireemmälle jousen jänne kiristyy, sitä tuhoisampi on nuolen isku. Anna tämä holding-yhtiön parhaille lakimiehille. Kootkaa kaikki todisteet. Talon vuokrasopimus, Pekkan perimättömien velkojen tiliotteet, todisteet väärennettyjen, vaatteiden ostamisesta Vantaan varistosta, tallenteet olohuoneen valvontakameroista, joissa nainen heittää kiehuvaa vettä isäni päälle ja kaikki hänen haamuyrityksensä paperit. Haluan, että tämä videolähetys notarisoidaan välittömästi. Aiomme haastaa heidät oikeuteen kunnianloukkauksesta, herjauksesta ja kunnian vahingoittamisesta sekä petoksesta. Tällä kertaa aion opettaa tuolle vanhalle ketulle, mitä maksaa leikkiä yleisön mielipiteellä Polaris-konsernia vastaan. Joonas nyökkäsi hyväksyen käskyn. Hänen silmissään näkyi selkeä kunnioitus. Käännyin valtavalle panoraamaikkunalle. Noin ahdistettujen rottien järjetön näytelmä oli päättymässä. Pekkan ja hänen äitinsä viimeiset kuuristukset eivät vain pelasta heitä, vaan he kaivautuvat itse niin syvään ja pimeään kuoppaan, josta he eivät koskaan nousisi. Jatka huutamista, Liisa, tapaamme tuomioistuimessa ja siellä selvitämme tilit todella. Liiketoiminnassa on kirjoittamaton sääntö, jonka jokaisen perillisen on opittava. Älä anna tunteiden hallita järkeä kriisitilanteessa. Ja jos aiot lyö tappavaa iskua niin, ettei vihollisella ole pienintäkään tilaisuutta kostaa. 48 tuntia sen jälkeen, kun Liisan kyynelehtien video levisi viraaliksi, pysyin täysin hiljaa kaikilla Polaris-konsernin media-alustoilla. Tuo hiljaisuus ei ollut merkki heikkoudesta, pelosta tai julkisen raivon pakenemisesta. Se oli myrskyä edeltävä tyyni. Se oli aika, joka tarvittiin parhaiden lakimiesten hioessa lakiveetsiään. He halusivat hyödyntää massojen sokeaa sääliä pakottaakseen minut luopumaan ja anteeksi antamaan heidän petoksellisen yrityksensä velat. Mutta Liisa oli erehtynyt ovesta. Polaris-konserni ei ole mikään torikoju, joka voi horjua muutaman raivostuneen kommentin vuoksi. Olemme imperiumi ja imperiumilla on omat pelisäännöt. 3. päivän aamuna 12 parasta siviili- ja rikoslakimiestä kokoontui tornin ylimmän kerroksen VIP-kokoushuoneeseen. Paksut kansiot, notaarin vahvistamat näyttökuvat, videotallenteet ja pinot tiliotteita levisivät valtavalle tammipöydälle. Huoneen ilma tiivistyi allapäin vakavuudesta, ammattitaidosta ja jäätävästä kylmyydestä. Holding-yhtiön johtava lakimies oikaisi silmälasinsa ja ojensi minulle lopullisen kansion. Katariina, kaikki kanteet ovat valmiina. Meillä on kattava todistusperusta syyttää Pekka ja Liisa Virtasta 3 pääsyytteestä. Ensinnäkin kunnianloukkaus, herjaus ja henkilökohtaisen kunnian ja Polaris-konsernin maineen vahingoittaminen verkossa, mikä on aiheuttanut vakavia mainevahinkoja. Toiseksi suurimittainen petosraporttien väärentämisellä, haamuyritysten perustamisella luottojen saamiseksi ja vakuuksien varkaudella alueellisilta kumppaneilta. Kolmanneksi vuokrasopimuksen räikeä rikkominen ja arvokkaan omaisuuden 3 000 euron Arabian hienoposliniastiaston tuhoaminen sekä viivästymissakot ja korvaukset moraalisten ja aineellisten vahinkojen vuoksi yhteensä 800 euroa. Liisan lähetyksen notaarin vahvistettu kopio on jo lähetetty poliisin kyberrikosryhmälle. Käänsin asiakirjan sivuja. Katseeni pyyhkäisi numeroiden ja kiistattomien todisteiden yli. Jokainen noiden paperien allekirjoitus ja sinetti oli vasaranisku, joka oli valmis putoamaan niiden päähän, jotka olivat uskaltaneet avata valehtelevan suunsa lianneet totuuden. Suljin kansion, kiersin lakimiehiä katseellani ja annoin viimeisen käskyni selvästi. Täydellistä. Jättäkää heti kanteet tuomioistuimiin ja syyttäjävirastoihin ja sanokaa tiedotusjohtajalle, että kello 10 Polaris-konserni pitää avoimen lehdistötilaisuuden. Meidän ei tarvitse puolustella itseämme, itkeä tai järjestää draamaa internetissä kuten he. Vapauttakaa yksinkertaisesti kaikki nämä todisteet tärkeimpien tiedotusvälineiden eteen. Näyttäkää olohuoneen turvakameran video korkealaatuisena. Antakaa kaikkien nähdä, kuinka hän kutsuu vanhempiani kopealoiksi ja nälkäkurriksi. Antakaa heidän nähdä, kuinka heittää kiehuvaa vettä itse Polaris-konsernin puheenjohtajan päälle.
julkaiskaa se surullisen kuuluisa avioehtosopimus. Mua näyttäkää kaikille lauseke, jonka mukaan minun piti tulla hänen poikansa lainojen takaajaksi. Haluan, että kaikki ne internetin ihmiset, jotka ovat heittäneet minua mudalla viimeiset 2 päivää, avaavat silmänsä ja näkevät, kuinka mätä, vastenmielinen ja julma tuo oletettu uhri on. Aion kääntää pelin kulkua käyttäen vain puhdasta totuutta. Ymmärrettiin, kaikki on valmista. Mediapommi räjähtää alle tunnissa ja kuten olin suunnitellut, tasan kello 10 Polaris-konsernin tiedotuspommi räjähti. Toisin kuin Liisan epäselvä, rähjäisessä majatalossa kuvattu lähetys, holding-yhtiö esitti vankkoja todisteita korkealaatuisena. Koko, leikkaamaton ja sensuroimaton videovalvontakameroista levisi verkkoon. Liisan likaiset loukkaukset, kadunkulkija on päättänyt ryhtyä kuningattareksi ulos talostani ja kiehuvan teen julma heittäminen paljastuivat miljoonien silmien edessä. Avioehtosopimus, jossa minua vaadittiin olemaan hautomo, palvelija ja hänen velkojensa syntipukki, analysoitiin kirjain kirjaimelta. Yleinen mielipide kääntyi 180 astetta. Ne, jotka edellisenä päivänä pitivät minua ylimielisenä diivana, tuomitsivat nyt vielä voimakkaammin Virtasen perheen häpeämättömyyden, kaksinaismoralismin ja julmuuden. Raivon aalto oli 100-kertaisesti voimakkaampi kuin edellinen, koska ihmiset ymmärsivät joutuneensa huijarin raakasti manipuloinneksi, joka käytti ihmisten myötätuntoa aseenaan viattomia ihmisiä vastaan. Samalla kun internet kuohui yrittäessään kaivaa tietoa noista huijareista, kuivat koputukset kuuluivat ovelle rapistuneessa Tikkurilan majatalossa. Pekka, rypistyneenä ja parta ajamatta, avasi vapisevin käsin ruostuneen rautaoven raolleen. En ollut minä, eikä siellä ollut roistoja. Siellä oli 2 univormupukuista oikeusviranomaista ja Polaris-konsernin lakitiimi. Herra Pekka Virtanen ja rouva Liisa Virtanen. Edustamme Polaris-konsernia ja henkilökohtaisesti rouva Katariina Lehtistä. Toimitamme teille viralliset haastekirjeet ja oikeuden kutsut. Lisäksi tutkintatuomioistuimet ovat ottaneet käsiteltäväkseen laajamittaisen petoksen ja kunnianloukkauksen rikosoikeudenkäynnin. Kaikki tilinne on jäädytetty ja teillä on kielto poistua maasta. Teitä vaaditaan saapumaan tuomioistuimeen määrättynä aikana. Kaikki pakoaikeet johtavat valtakunnalliseen etsintäkuulutukseen. Asianajajan sanat kuulostivat kuolemantuomion lausahdukselta heidän yläpuolellaan. Liisa, joka istui kokoon taitettavalla sängyllä, päästi korvia huumaavan huudon kuullessaan haasteista ja ulosotoista. Hän pyöritti silmiään, alkoi valua vaahtoa suustaan ja pyörtyi. Pekka horjahti ja lyyhistyi kylmälle lattialle. Hän tarttui päätään käsiinsä, repi hiuksiaan ja mutisi sekavia sanoja. Kaikki heidän likaiset tempunsa, säälittävät juonittelunsa ja viimeinen yrityksensä pelastautua julkisen mielipiteen avulla oli murskattu täysin totuuden ja lain voimalla. Ansa, jonka he olivat virittäneet minulle, oli muuttunut hirttosilmukaksi heidän omien kaulojensa ympärille. Mutta todellinen tragedia, pohjakosketus rahasta pakkomielle ihmisille, ei ollut tuomarin päätöksessä, vaan heidän omassa mädäntyneessä olemuksessaan, joka oli tullut esiin heidän ahdistuessaan. Kun istunto päättyi, virkailijat lähestyivät viedäkseen heidät poliisiauton kyytiin, ja juuri siinä, oikeustalon käytävillä, isäni, minun ja 10 todistajien tarkkaavaisten katseiden edessä, kävi viimeinen kohtaus. Rotat tynnyrissä, äiti ja poika, hyökkäsivät toistensa kurkkuun. Hyödytön, onneton. Liisa nousi ylös, ja käsiinsä köytettyinä hän antoi Pekalle raikuvalla läimäyksellä poskelle. Hän kirkui hysteerisesti. Kyyneleet ja räkä valuivat hänen kasvojaan pitkin, kun hän purki kaiken raivonsa ja pelkonsa oman poikansa päälle. Minä sinut synnytin, minä sinut kasvatin, minä maksoin opintosi, mutta minkälainen yritysjohtaja sinä olet, kun olet raahannut meidät tähän? Olet ollut 3 vuotta Katariinan kanssa, nukkunut hänen kanssaan etkä tiennyt, että hän on presidentti Lehtisen tytär. Oletko sokea? Jos olisit tiennyt totuuden, jos olisit nöyristellyt hänen edessään, olisimme nyt istuneet Kultavuoren päällä.
Tyhmyytesi ja heikkuutesi vuoksi päästimme kultamunan kantajan karkuun, ja nyt vanhana minun täytyy mennä vankilaan. Kuolen sinne. Jumala, miksi minulle on sattunut tällainen jäteläjä? Pidä suusi kiinni. Pekka lakkasi näyttelemästä tottelevaista poikaa, ojensi kaulaansa, avasi silmänsä ammolleen ja ärähti äidilleen aggressiivisesti kuin raivokoira. Hänen pelkurinaamionsa oli haihtunut ja hän purki kaiken syyn naiselle, joka oli auttanut häntä virittämään ansoja. Millä oikeudella sinä huudat minulle? Kenen idea oli perustaa tämä yritys ihmisten huijaamiseen? Kuka sai minut vuokraamaan sen huvilan teeskennelläksemme jotain, mitä emme ole? Sinä. Kun toin Katariinan kotiin, kuka heitti kiehuvaa vettä hänen isänsä päälle? Kuka laati sen sopimuksen tehdäksesi hänestä palvelijan ja sysätäksesi meidän velkamme hänelle? Ahneutesi, tyhmyytesi ja ylpeytesi ovat pilanneet kaiken. Luulit olevasi yläluokan diiva, etkä ole muuta kuin vanha uhkapelaaja ja maksukyvytön velallinen. Olet pilannut elämäni ja yhä uskallat syyttää jotakuta muuta. He syöksyivät toistensa kimppuun puraisten, kiroten ja käyttäen alhaisimpia loukkauksia keskellä oikeustalon käytävää. Virkailijat joutuivat hikoilemaan erottaakseen heidät ja viedäkseen heidät pois. Heidän huudot vaimenivat, kun he katosivat poliisiauton ovien taa. Pysyin seisomassa kädet ristissä, tarkkaillen tuota säälittävää loppua kylmällä ja tyynällä katseella. Sydämessäni ei ollut iloa eikä vahingoniloa, vain sääliä ihmisiä kohtaan, joiden sielut olivat mädäntyneet rahan ja ahneuden vuoksi niin syvälle, että he olivat menettäneet viimeisetkin ihmisjäänteet, talloen jopa pyhän äidin ja pojan välisen siteen. He eivät hävinneet, koska olin armoton. He hävisivät oman sisäisen mätäisyytensä vuoksi. Karvas, mutta täysin ansaittu loppu niille, jotka rakensivat illuusioita muiden rahoilla. Poistuessani oikeustalon massiivisista rautaovista hengitin syvään. Helsingin ilmapiiri aamun sateen jälkeen oli puhdas ja raikas. Kadun puiden vihreät lehdet kiilsivät kastepisaroiden peitossa auringon säihkyvissä säteissä. Taivas oli korkea ja sininen, ilman yhtäkään pilveä, aivan kuten mieleni sillä hetkellä, kevyt, rauhallinen ja täysin vapaa. Kaikki myrskyt, kaikki likaiset juonittelut ja niin sanotun eliitin valheellisuus olivat jääneet taakse ikuisesti, haudattuna syvälle halveksuntaani. Isäni käveli vierelläni. Hänellä oli yllään sama lyhytihainen paita, johon olin tottunut, mutta hänen ryhtinsä oli yhtä majesteettinen ja vankka kuin aina, valtava vuori suojellen minua koko elämäni ajan. Hän taputti minua hellästi olkapäähän. Huulillaansa leikitteli lämmin ja hyväntahtoinen hymy, mutta se kuvasti viisautta ihmiseltä, joka oli selviytynyt liike-elämän kaikista katkerista kokemuksista. Tyttäreni, kaikki on ohi. Virheen loppu ei ole koskaan tappio. Se on vain oppitunti, joka auttaa sinua kypsymään. Kadutko näitä 3 hukattua vuotta? Katon isääni, pudistin päätäni ja hymyilin kevyesti. En isä, en kadu. Jokaisella kivulla on hintansa. Jos ei olisi ollut näitä 3 sokeuden vuotta, jos ei olisi ollut sitä huvilapäivää, jona olin todistamassa heidän julmuuttaan, olisin jatkanut naivina tyttönä. Olisin yhä uskonut, että vilpitön rakkaus saa aina hyvyyttä vastineeksi. Minun pitäisi kiittää heitä heidän halpamaisuudestaan. He ovat opettaneet minulle korvaamattoman oppitunnin ihmisen sydämestä, naamioiden läpi näkemisestä ja ihmisten todellisen arvon ymmärtämisestä. Palattuani kattohuoneiston rauhaan valmistin itselleni lämpimän kamomillateetä. Menin terassille ja katselin kiireistä kaupunkia jalkojeni alla. Kuppi käsissäni, tunteessani lämmön sormieni läpi, ymmärsin paljon syvällisiä asioita elämästä, rahasta ja naisten kohtalosta tässä yhteiskunnassa. Sanotaan, että raha muuttaa ihmisiä, mutta kaiken elämäni kokemani jälkeen olen tajunnut, että raha ei muuta ketään. Se on vain peili, katalysaattori, joka tuo esiin syvimmällä piilevän todellisen olemuksen. Jos olet hyvä ihminen, raha auttaa sinua moninkertaistamaan hyvää, rakentamaan imperiumin ja suojelemaan perhettäsi, kuten isä teki. Mutta jos olet valehtelija, ahne ja omahyväinen kuten Pekka ja hänen äitinsä,
niin kuinka monta kallista merkkituotetta puet päällesi ja kuinka monessa ylellisessä huvilassa asutkin, raha vain korostaa halpamaisuutesi, itsekkyytesi ja valheidesi hajun. Todellinen rikkaus ei ole se kello, jota kannat, eikä se auto, jota ajat. Se piilee mielen rauhassa, siinä tiedossa, ettei sinun tarvitse koskaan kumartaa pääsi häpeästä siitä, miten olet rahasi ansainnut. Sinä iltana satoi jälleen Helsingissä, puhdistaen tukahduttavan ilmapiirin noista sekasortoisista päivistä. Istuen hiljaa terassilla, lämmittäen käsiäni kamomilla kupilla, tarkkailin autojen virtaa, jotka liukuivat lätäköissä katuvalojen alla. Kaikki viime päivien myrskyt olivat jääneet oven ulkopuolelle. Mielessäni ei ollut enää tilaa vihalle, ei myöskään vahingonilolle tai voiton tunteelle Pekan ja hänen äitinsä luhistumisesta. Sen sijaan oli ilmestynyt keveyden, tyyneiden ja syvän rauhan tunne. Sanotaan, että paras kosto on iskeä takaisin, mutta kaiken tämän kokemani jälkeen olen tajunnut, että lopullinen kosto on oppia päästämö. Annoin heidän mennä, en siksi, että olisin antanut anteeksi ihmisille, jotka olivat julmasti talloneet perheeni ylpeyttä. Annoin heidän mennä vapauttaakseni itseni. Karistaakseni mädäntyneen suhteen tuhkat ja valmistaakseni maaperän uusien ja rauhallisten versojen kasvamiselle sielussani. Menneisyys, jossa olin sokea 3 vuotta, oli terävä veitsi, mutta nyt siitä oli tullut lähes näkymätön arpi. Todiste siitä, että kärsin, että olin naivi, mutta että onnistuin heräämään ja parantumaan ylpeästi katsoen taaksepäin. 3 vuotta sitten olin vain nuori tyttö, piiloutuen kuoren alle, kätkien miljonääri-imperiumin perijän asemastani ainoastaan halusta löytää puhdasta, rahanhajusta tahratonta rakkautta. Uskoin, että uhrautuminen, kärsivällisyys ja ehdoton vilpittömyys auttaisivat minua löytämään rauhan turvapaikan, mutta olin väärässä. Naiviuteni teki minusta mehukkaan suupalan ahneille ja tekopyhille naamioituville ihmisille. Tuona iltana, kulmassa ahdistettuna, nähdessäni kuinka kunnioitettua isääni heitettiin kiehuvalla vedellä ja loukattiin, tuo heikko ja kärsivällinen tyttö kuoli. Samasta kaunan tuhkasta syntyi uudelleen Katariina Lehtinen, vahva, päättäväinen ja joustamaton nainen. Tämä muutos ei ollut ihme, joka putosi taivaasta. Se takoutui karvaiden kyyneleiden ja muilta koetun julmuuden ansiosta. Vaikeudet eivät tule tiellemme tuhotaksemme meitä, ne ovat tarkoitettu testaamaan tahdonvoimamme todellista laajuutta. Kiitos Liisan ja hänen poikansa julmuuden, tänään on syntynyt loistava ja voimakas nainen valmiina tulemaan oman imperiuminsa omistajaksi. Käyttäen oman historiani verta ja kyyneleitä haluan välittää kaikille minua kuunteleville ja erityisesti naisille ja tytöille, jotka ovat tienristeyksessä rakkauden ja uransa välillä elintärkeän selviytymisohjeen. Naisille on luonnostaan annettu hellä sydän ja halu nojata jonkun olkapäähän. Mutta älkää koskaan jättäkö koko elämäänne, arvokkuuttanne tai onnellisuuttanne miehen käsiin. Avioliitto tai rakkaus on kuin junamatka. Joku voi ostaa lipun ja matkustaa kanssanne, mutta tämä henkilö voi myös jäädä pois puolivälissä ja luultavasti vahingossa tai tarkoituksellisesti. Jos ette osaa ajaa sitä junaa itse, se syöksyy jyrkänteeltä. Älkää koskaan uskoko satuihin tai lauseisiin, kuten jää kotiin. Minä huolehdin sinusta ja suojelen sinua, koska kultainen häkki on silti häkki. Kun myrsky puhkeaa, on hyvin mahdollista, että sama henkilö, joka vannoi ikuista rakkautta, tuo myrskyn elämääsi. Naisen terävin ase eivät ole heikkouden kyyneleet, jotka herättävät sääliä. Se ei ole kauneus, joka kuihtuu vuosien myötä. Se on äly, se on karisma ja ehdoton taloudellinen riippumattomuus. Raha ei osta todellista onnellisuutta, mutta omalla hielläsi, kyyneleilläsi ja mielelläsi ansaittu raha ostaa sinulle arvokkuutta. Se ostaa sinulle etuoikeuden asettaa omat pelisäännöt ja ehdottoman turvan itsellesi ja läheisillesi. Kun sinulla on rahaa ja luonnetta ja joku iskee sinua, voit itse maksaa lääkärikulusi, parantua ja jatkaa elämää pää pystyssä. Kun valta on käsissäsi, mikään voima, olipa se sitten määräilevä anoppi tai hyväksikäyttäjä, joka piiloutuu äitinsä helmoihin, ei voi heittää kasvoillesi häpeällistä sopimusta pakottaakseen sinua kumartamaan.
Sinun arvosi ei piile siinä, että löydät rikkaimman mahdollisen aviomiehen, vaan siinä, että sinusta tulee itse valloittamaton vuori, joka kestää minkä tahansa hurrikaanin. Ja jos jonain päivänä huomaat, että rakastamasi henkilö on pettänyt ja huijannut sinua, pyydän sinua. Älä huuda, älä tee kohtauksia keskellä katua, äläkä tuhoa itseäsi. Jalo, julmin ja syvällisin kosto on päästää kädessäsi olevat irti. Kääntyä ympäri, lähteä ja rakentaa itsellesi uskomaton ja loistava elämä. Olkoon menestyksesi se raikuva isku, joka pakottaa pettäjät katsomaan sinua alhaalta ylöspäin omien omantunnon syvimmän kuopan pohjalta loppuelämänsä ajan. Rakkaat kuuntelijat, istuessanne yön hiljaisuudessa ja kuunnellessanne tätä tarinaa, eikö teidän oma varjonne ole tullut esiin jossain ajatuksessa? Ettekö ole muistaneet niitä kätkettyjä loukkauksia silmien syvyyksissä ja sitä alistumista, jonka olette joutuneet kokemaan? Jos tarinani tuhkasta nousemisesta on koskettanut jonkin piilotetun nurkan sydämissänne tai onnistunut antamaan teille hieman voimaa jatkaa eteenpäin, jättäkää muutama sana kommentteihin. Kukapa tietää? Ehkä teidän tarinanne on juuri se tuli, joka lämmittää jonkun sielua tai pelastusrengas sille, joka nyt hukkuu yksinäisyyteen. Ja jos tunnette yhteenkuuluvuutta näiden mietteiden kanssa, olkaa hyvä ja tykkääkää, jakakaa video ja tilatkaa kanavamme, jotta tapaamme uudelleen ja yhdessä jatkamme hengenheimolaistemme sielujen lämmittämistä syvällisemmillä elämäntarinoilla. Kaikki täällä parisuhteen salaisuuksissa. Joo.